Pieni äänitesti tähän alkuun, hetki vain. Mainos loppuu. That's right, an incredible 4,000 carat diamond for the piddling sum of $2 million. That number again, 1-800-STAR-WARS. Call now, tell them you're... Toimiko ääret? No niin, tuntuis toimivan. Jees, pahoittelut, että ollaan tässä vähän myöhässä, mutta päivitykset näin epäsuorasti sotkivat lähetyksen alkamisajan. Terve, terve, Samppa. Tänään sä oot eka. For the special rock bottom introductory price of $2 million. The number to call is 1-800-STAR-WARS. No niin, katsotaan, mitä toimintoja täältä ylipäätään löytyy. Uusi peli, bonus, optiot. Tää on nyt sekana nää kontrollit. Kannan nyt pelin aikanakin oppii, mutta vilkaistaan silti. Ristiohjaimessa näköjään paljon vaihtoehtoja. Hahmon vaihto, kohteen merkkaaminen, kommentointi. Taustanapit saa jäädä rauhaan. L1, R1. Valikon selaaminen. Menu ja mikä ihme render mode. Valikko. Peruuta, skippaa. Neliö on interact ja X. No joo, eiköhän tää tästä pikkuhiljaa tutuks tuu. Saa olla Art Remastered, paljon kivemmän näköinen kuin toi alkuperäinen. Pistetään tekstit päälle, jos se palvelee kuitenkin yleensä kaikkia. Tekstiä. Mä epäilen, että tätä ei ole lokalisoitu suomeksi. Siellä on näköjään saksaa, italiaa, ranskaa, mutta ääni löytyy kahdella eri kielellä. Mitäs? Volumit siitä saa olla täysillä, jees. How to play me klikata. Eikä tallennuksia vielä ole, joten siitäpä lähdetään. Haluatko sisällyttää kehittäjien kommentoinnin? No, ei tää mun mielestä ole tarpeen. Ainakaan muuten, jos tää pikkusen kiertää, koska äänet kuuluu mun telkkarista. Suht kovalla tuntuis olevan. Terve kuutemme. Tämä peli on julkaistu alun perin vuonna 1993. Ja mä oon tästä joskus lukenut kirjallisuutta. Siellä näköjään saasteita pusketaan ympärähän asti ja kaksetaan ime. Tentakleja, niin kuin nää otukset, tämmösiä lonkeroita. Nonsense. It makes me feel great. Smarter. Saat olon tuntemaan hyväksi ja älykkäämmäksi ja aggressiivisemmäksi. I feel like I could. Like I could. Ennen oli peleissä enemmän sisältöä, se on pakko. Ja mä toivon, että like I tästäkin could. Pelistä sellaisia saadaan. Enemmän sisältöä. Take on the world. Take on the world.
pikkusen radioaktiivista jätettä ja säota ensimmäisenä maailmanvalloitusaikeissa. Tässä nähdään kaksi tämän pelin hamster. Just what I need for dissection lab tomorrow. I think I need that for the band, Laverne. You know, like we could bite its head off or whatever. Tän ison kaverin nimeä mä en muista. Hands off that hamster. Mut tää oli... Friend of yours, Bernard? He belongs to Weird Ed Edison. And it looks like he's brought us a note. Mä oon joskus nähnyt tästä pelistä läpipeluvideo, mutta siitä on niin törkeen paljon. Joku siellä apun... He says that purple tentacles mutated into an insane genius, and Dr. Fred's going to kill them both. I thought I was free of Dr. Fred and those crazy Edisons forever. But now, I know that I must go back to the mansion. Eli takas siihen kuvilaan, joka on jo aikaisemmin. Tämä peli ei ole välttämättä niin näyttävä, mutta sillä tavalla, että tämä on menneiden aikojen ilmiä. Tässä on hyvinkin tökeröä tämmöistä sarjakuvamaista grafiikkaa paljon ja animaatiot ei ole niin sulavia, mutta ennen kaikkea se sisältö, se on parasta tämän tyyppisissä peleissä. Ja... Mä pyrin teille mahdollisimman paljon olemaan tämmöisenä pienenä käännöspalveluna näissä kaikkea vitsien osalta ja muiden olennaisten asioiden kanssa. Siinä tää kolmikko lähti pahtamaan lava-autolla pimeeseen yöhön ja melkoista serpentiinitietä siellä huljastellaan. Tiedän kasvaessa, että älkää menettekö noista mustista. Jutusta tuolla vasemman sydän kulmassa on vaan, että jos kaverit tulee on aina. Vaan ne tietyt siis. Niitä on sen verran monta, että mä en niitä aina viitti erikseen poistaa. Kerros muuten Zappa vähän näistä Knights of the Old Republic ja Jedi Knight. Mulla ei nimittäin niistä juurikaan kokemusta ole. Sinnehän se auto viimeisen matkan. Okay, we'll spread out commando style. Laverne, you go secure the area behind those double doors. Hogie, you take care of upstairs reconnaissance. I'll maintain command HQ here, in the lobby. What are we looking for? We've got to find where Dr. Fred is holding the tentacles. This better not take too long. I've got an anatomy final tomorrow. And I've got a show to set up later tonight. If I'm late, I don't get a test of the drums. If I know Dr. Fred, he's got the tentacles tied up in his secret lab. Question is, where's his secret lab? Knights of Old Republic on BioWaren tuotos 15 vuoden takaa. Jäätävä laadukas roolipeli. Täytyy yrittää muistaa toi, kun aika usein tulee aina silloin tällöin. Elikkä... Hetkinen. Onpas tässä valintoja. PC:llä pelatessa tässä olisi alla semmoinen komentojen sarja, ainakin mä muistasin. Chuck the Plant, hetkinen, pitää vähän opetella näitä kontrolleja. Just no Jedi Knight on kyllä kans kiinnostava. I can't touch it, it's spiny. Piikikäs kasvi, joo. Saas nähdä, miten tästä tulee, kun mä en näitä kontrolleja ihan heti. I can't touch it, it's spiny. Joo, et osaa nyt koskea siihen.
Gum with a Dime Stuck in it, eli siinä on purkka, jossa on 10-senttinen kiinni. Saas nähdä. Siinä olisi kuitenkin puhelin, joka on... Aha, onko siellä kolikko? Pick up dime. No siitä saatiin kolikko itselle. Todennäköisesti oma PC-pelaaminen, kun tässä täällä ovessa on. Avaa ovi. Katsotaas. Perhekuvia. Sveitsiläinen pankkikirja ja puhelin. I don't have anyone to call. Et halua. Ei ole ketään, jolla saa soittasit. Mikäs tää pankkikirja tässä? Pick up. Sellaisen vinkin mä nyt kuitenkin tätä peliä varten otin, että kaikki pitää kerätä. Ikinä et voi tietää, missä niitä tarvii. Mikäs täällä on? Tossa on selkeästi Darth Vaderin kuva, mutta se on kalenteri. Wow, it's from my favorite movie. Wow, it's, se on suosikki elokuvastani. Tykkää. Tossa on joku laatikko. Onko siellä jotain? Boo boo be gone. Mikäs tää on? Pick up boo boo be gone. No siitä saatiin tää. Niin tosiaan loppuvuodesta, kun tulee peli PC ostettua taas pitkästä aikaa, niin eiköhän sitä innostuu tommosista vanhoista helmistä. Mä kysyn sulta sitten tsemppaa, jos mä tarviin. Joo, siis tämähän on tämmöstä clickpointtia. Ja tosiaan PC:llä pelattaisiin, niin tossa alla olisi ne kaikki komennot, mitä tässä pystyy tekemään. Mut nyt saatiin jo jotain tavaroita siitä ja... Mitäs muuta täällä olisi tota... maassa olevaa purukumia, jossa on kolikko kiinni, niin sitä ei varmaan... Mitä help wanted sign? Rack of flyers, ovi. Mikäs tää flyeri on tässä? That look at flyer. Like from a local hardware store. Paikallisessa roistain kaupasta on. Otetaan sekin siitä, koska ikinä ei voi tietää mitä tarvitaan. Ja ensimmäinen ohje oli just, että ota kaikki mitä sieltä. Mikäs tää on? Help wanted. Lab assistant. Hardworking moronic drone needed to assist genius with experiments. High school moronic drone, eli tämmönen. Vähän niinku robottina. No, otetaan se. Talte ei tostakaan tiedä, mitä kaikkea siinä on. Someone's breaking into a car out there. No se on just se auto, millä tultiin tähän paikalle. Mitäs sitten? Rack for flyers. No siinä ei ole tällä hetkellä mitään. Elikkä toi toimisto. Siellä käytiin jo. Mitäs tää isoisän kello tekee? There's something funny about that clock. Jotain hassua tässä kellossa. Mutta eikö sinne toimistoon itse asiassa jäänyt vielä jotain? Kyllä mun mielestä kaiken otin. Tuossa on joku kamerakin ja... En tiedä mikä tää varjo on. No eiköhän siinä ollut kaikki sieltä toimistosta. Mitäs tästä tältä portaista löytyy? Hoagie's got that part of the house. Ah, eli Hoagie on siellä. No, kokeillaan ihan peruuttaa. Tästähän pystyy vaihtamaan hahmoa tälleen näpäyttämällä ristiohjainta. Ei näköjään vielä. No, jahas. Sä et häpeile mitään. Kyllä me nähtiin, että sä kyhnytit sun takamusta.
Tekeekö höpöä niin sanotusti. Mutta tonne yläkertaan mun ei tarvii mennä. Täältä on kaikki kerätty vai mitäs noi on? Mitähän muuta tässä nyt pitäisi tehdä? Katsotaan se, eli mulla on joku kirja, kolikko, pankkikirja, mikä liian bubu onkaan, vegan lieneekään ja tämmönen flyeri. Ja tää kyltti, jossa pyydettiin semmoista labradottaa väsymätöntä robottia tekemään töitä. Tää on kiva tämmöisissä peleissä, missä sun tarvii ajatella, että nämä on yleensä aika hyvin animoitu nää. Payphone. Look at payphone, use payphone. Out of order. Okei, okay, eli se lappu ei ole millään tavalla hämäystä. Kai tälle kellolle pitäisi jotain tehdä, kun ei tässä nyt mitään muutakaan tunnu olevan. Tuskinpa toi toimistossa oleva valvontakamerakaan minkäänlainen teleporttia. Katso, ai mitä avaa? Onko se jonkunlainen ovi? Look at grandfather. Toimme tehtiin jo. There's something funny about that clock. Okei, toi tiedettiin jo. Kiitos Jaakkimo. Mä arvostan tämmösiä vanhoja hyviä pelejä, jotka tehdään tota. Mut katsotaan. Avaa. Aha. Aha. A secret passage. Oletan saanut profiin. Rapsheet, trespasser. No sehän menee sinne kelloon. Outs. Ja tyrmä sittensä saman tien. No niin, nyt päästään sitten Hougien saapaisiin. Laverne, mitäs sä tulit tänne yläkertaan? Am I upstairs? Oonks mä nyt yläkerrassa? Mä eksyin. Seen any tentacles? Onko näkynyt mitään näitä lonkerojuttuja? Mitäs se semmonen on? Something I whipped up in my spare time. Jotain mitä mä kehittelin tossa vapaa-ajalla mun hyviä lemmikkejä itseasiassa. Mä ajattelin, että ne vallottais mulle maailman ja... Good thing you told us that. Yeah, Bernard wanted us to set them free. Thank God you weren't that stupid. Että... Did you say Bernard? Bernard. Ilmeisesti tuntee tämän tyypin. Okay, ja you're free to go. Nyt se päästi ne vapaaks. Yes, thank you. Tää kuulostaa vähän siltä, kun Bernard olisi tyrinyt pahemman kerran. Siinä ne tentakot nyt loikkii ja naureskelee, että toinen lähti palvelemaan. Yllätys, joo. He's incredibly evil, isn't he? I'll try to talk him out of it. Joo, tää vihreä aikoo kuulemma rauhoitella sitä. Well, what possible harm could one insane mutant tentacle do? Leaping lab rats! Leaping lab rats, se oli jo joku toteamus. Mitäs sä oot tällä kertaa tehnyt senkin? Mä en valitettavasti noin hienoja sanoja tunne. Ja nyt ne mutantit menee vallottamaan maailmaa ja orjuttamaan kaikki ihmiset. Oops. Oops. You'd say that again. And prevent the toxic mutagen from entering the river. Okay, isn't it a little late for that, doctor? Aikakoneesta vai? Eikö se ole vähän myöhäistä tolle? No totta kai. Mut jotain pitäis kuulemma ilmeisesti menneisyyteen. Menneisyyteen tekemään, että tää katastrofi peruuntuisi. This is all your fault, Bernard. Behold, children! The Chronogen! Ui, Jaakki, mulla on mahtavat loppuviikon... No, you must all go to increase the odds that one of you will make it there alive. Have any people ever been hurt in this thing? Of course not. This is the first time I've ever tried it on people. Okei, eli ensimmäinen kerta, kun mä testaan tätä laitetta ihmisten kohdalla. Ja ilmeet oli hyvinkin kauhistuneet, kun nää tungettiin tähän aikakoneeseen. Well, I'll be... Saisi nähdä, mihin nää oikein päätyy. Eli Bernard siinä alhaalla, Hougi siinä vasemmalla ja Laverne oikealla. Siinä lenteli jotain silmänvalkuaisia. Ja siinä näkyy kaava. Mitä on kissaa ja jotain poitsua siellä on. Ja kello pyörii vauhdilla ja on parrakasta tentakleja.
We may not live to see yesterday. I'm sure Dr. Fred wouldn't have done this if it weren't safe. Luulenpa, että Dr. Fred ei olisi tehnyt tätä, jos ei olisi turvallista, ja hänhän on kuitenkin tohtori. Se toimii! En voi uskoa tätä. Eli joku tommonen timantti siinä toimii polttoaineen, joka just meni palasiksi. Eli saas nähdä, mitä tässä tapahtuu. Eikö Spaan-data ole kuitenkin niitä kaikkein nopeimpia kilpailuja, että siinä mielessä viihteellistä kupertaa vaikka Monacoon. Monza nyt kaikki tietää, mutta eikö Spaakin olisi mun mielestä? Jahas, sieltä joku kapseli posahti, mutta se on tyhjä. Ei sittenkään ollut, siellä on Bernard. Cheap mail order jewels! What happened to Hoagie and Laverne? Mitäs tapahtui Hoagielle ja Lavernelle? I knew I should have bought a real diamond. Jaa, se ei ollutkaan oikea timantti, joka oli. My dials say that the larger specimen landed 200 years in the past, and the other is stuck 200 years in the future. Eli toinen on siirtynyt niin 200 vuotta eteenpäin ja toinen 200 vuotta taaksepäin. I will! As soon as I get a new diamond, then all your buddies have to do is plug in their respective chronogons and... Ah, 700, no se on aika pitkä. Where is Hoagie going to find an electrical outlet 200 years in the past? Yes, well, he'll be needing my patented super battery then, won't he? Now, where did I put those patented super battery plans of mine? Plans? How are we gonna get Hoagie plans? Don't worry me with details, boy. Just help me find the plans. They're in this house somewhere. Pitäisi löytyä ja ne olisi kuulemma tässä talossa. Now what am I going to do? Mitäs mä nyt teen? I think I made myself perfectly clear. Step one. Täysin selväksi. Find plans. Suunnitelmat. Step two. Save world. Ja toisesta vaiheessa pelastat maailman. Ja kolmantena haetut talostani. Let's get cracking. Putkitaan arseja. Nyt ilmeisesti kontrolli taas palaa. Tähän saatte kyllä tottua, että tässä on aika paljon tätä höpötystä. Vähemmän actionia, mutta se on... Niin kuin mä sanoin, sisältö on. Tämän pelin suola, eli... Kaikenlaisia toimintoja. No, ehkä meitä ole aikakoneelle nyt tehdä mitään, kun siinä ei ole edes polttoainetta. Onko täällä mitään muuta? Chronojohn. Mitähän tässä pitäisi tehdä? No, lähdetään tutkimaan. Kai se tästä pikkuhiljaa. Maybe I put them upstairs. That's got to be it. Upstairs! No, eli sä sieltä mä katselen, mitä sulla on täällä. Siinä joku vipu. Hamster generator. Just. Luodaan hamsteri. Katsotaan, miten tää toimii. I think it's designed to run with something. More like a small rodent. Okei. Mitään ei pystynyt tekemään. No, sit se ei ole tämä. It looks like a generator driven by a treadmill. Okei. No, vedetään tästä vivusta. Tiedän, mitä siitä tapahtuu, mutta... Mä ihan piruuttani teen kuitenkin tallennuksen tähän. Mä olettaisin kuitenkin, että tässä pelissä pystyy jollain tavalla myös kuolemaan, joten... Turhat backtrackit pois, tallennetaan aina silloin tällä. Taisi kestää, että ette nyt tällä hetkellä näe ruutua, mutta tämä tallennus on yllättävän hidasta. Nyt se on kuitenkin, nyt se vasta aloitti sen, avasi sen tallennusvalikon ja nyt se tallentaa sitä peliä vasta. Nudes rifle, no en ole päältä. Nürburgring, siis mä noita formulakulttuuria mä en niin paljon tiedä. Radat mä osaisin ehkä just luetella, mutta
Valaisepas meitä, Sampo. Tässä näköjään lukee, että tällä hetkellä välistä suoritettu 2%. No, se oli siinä. Pahamainen rata. Eli takas peliin. Vedetään tästä vivusta. There, it's off. But it's too late now. Okei, eli se käänsi sen vaan pois päältä, mutta nyt se on liian myöhäistä. Tuolla vasemmassa yläkulmassa näköjään välähti disketin kuva. Tässä ei pysty tekemään nyt mitään. Ei siinä joku paperi. Otetaan mukaan. I've got the plans. Eli siinä ne plansit. We have to flush them to Hoagie. How did you get over there? Joo, yläkertaahan se proffa näytti menevän, mutta silti se oli täällä. My ingenious super battery design, please. Vanha metsälikki 20 kilsan puolentoista auton levyinen ylösalaspumppuinen historiallinen rata. No niin, tämmönen puolimaratonin Using the highly sophisticated time flux hydraulic vortex chamber I've installed in each chronogon, you can flush small inanimate objects to each other through time. Flush small inanimate objects to each other through time. Karvi muistoja. Laverin näköjään roikkuu jossain ihme puussa. Hello. Dr. Fred, can you hear me? Missä Dr. Fred on? Did you hear something? Kuulitko jotain? No. Let's see if what's his name catches on. Käs siellä. Oh, great. I'm stuck in colonial times. Tentacles are taking over the world. And now the toilet's backing up. Okay. Come over here. It's your old pal, Dr. Fred. Dr. Fred, how'd you get in there? Mites sä sinne päädyit? I want you to pick up those plans you see in the chronogon, Hoagie. Haluan, että otat nää suunnitelmat tästä. Red Edisonille. Hän on great. Isoisäni ilmeisesti 10. sukupolvessa. Hän tietää, mitä tehdä. You need the plans to make a super battery so you can plug in your chronogon. Okay, if you say so, Bernard. Good boy. Does he have any experience with electronics? Well, I once saw him take 3,000 volts directly through his head without batting an eye. Hän kerran otti yli 2,000 volttia. Well, he was already passed out when it happened. Silmää räpäyttämättä. Time for me to Hän oli jo valmiiksi tajuttamalla, kun se tapahtui. Okei, eli mun vuoro pelastaa maailma. Mä olettaisin, että nyt mulla on mahdollisuus vaihtaa ainakin Bernardin ja Hoagien välillä. Katsotaas. Siinä on joku kyltti. Ye olde outhouses. Kumkvat. Eiks kumkvatit ole jotain hyviä hedelmiä? Käytä. I don't wanna. Ei selviä. Mikäs tossa? Plug. Otetaan haukseen. Okei, eli se on kiinni tossa chronogonissa. Ja veikkaan, että joku tulisi heti pidättämään mut, jos mä menisin tähän sisälle, mutta katsotaan sitten tätä outhousea. Huh, this door appears to be locked. Okei, eli se on lukossa. Mitäs sitten? Tosta pääsee jonnekin fieldille. No, käydään katsomassa. Meanwhile. Morjesta, Mikko. How about an amendment that the president has to be a human being? Please, this is serious business. You're right. Eli nyt ollaan talon ulkopuolella. In, eli majatalo. It looks pretty much the same as Dr. Fred's motel. Muistuttaa Dr. Fredin motellia. Outhouses, eli toi äskeinen alue, missä oltiin. Terve, Mikko. Sulla on silmää hyville vanhoille peleille.
mikäs tää kärry tässä on. Käytä kärryä, katsotaan tuleeko siitä mitään. Making it dirtier won't help. Jos mä töörisin sen, niin siitä ei tulisi mitään sen siistintää. It's totally covered with crud. No, tällä ei kai ole mitään tekemistä sitten. Mailbox ja mailbox flag. No, poimitaan lippu. Ykkössääntö. Oho, mitä tapahtui? The Pony Express. Pony Express lähti siitä hyvinkin vauhdikkaasti jukolista. Mitäs täällä on? Olisiko näillä kärryillä nyt kenties? Ei. Carriage. No, tällä ei ole mitään merkitystä, mutta siitä lähti joku... Fate of Atlantis. Jahas, vatsaa syyttä. Milloin oot käynyt viimeksi suihkussa? Mikäs huonopuoli se Mikko on? Fate of Atlantis on kyllä todella kova peli ja siinä taisi olla jopa erilaisia loppuja. Avataan ovi. Onko täällä jotain ihmeellistä? No niin. No sä oot Mikko sitten... Siinä on joku ihme muumio. Tosta pääsee johonkin eteishalliin. Mut mun täytyy tunnustaa, mä oon joskus hyvin kauan sitten kattonut tästä läpipeluvideon. Oho, aivasteletkin. Katsotaas, look at mommy. Cool, the room clerk's mummi. A mommy. Jaa. Okei. Okay. Saas nähdä, milloin mä kohtaan ensimmäisen semmoisen tilanteen, että... That would not be respectful. Se ei ois kunnioittavaa, jos mä menisin kiskomaan tätä. Ja saattaisi jäädä kiinni, okei. Okay. No, antaa muumio nyt toistaiseksi olla. Mitäs täällä on? Tässä on tää sama kello. No niin. Närästääkö? Itse, mä oon puhunut niin paljon, että janottaa ihan perhanasti. Siinä on kyllä ehdottomasti striimaamisen arvoinen peli, jos saattaisi tulla. Mitäs täällä on? George Sleeps ja... Tässä on joku cord. Mitä se siitä vetää? Here I am, don't get your carols in an uproar. Kukas sä oot? Excuse me, Mr. Washington. George Washington. Okei. Okay. Ainakin olettaisin, että puhutaan tästä presidentistä, kun tuossa lukee, että George. All done here. Bye now. Okei, sä kävit vaan siistimässä paikkoja. Tuosta kutsutaan siis joku talouden piikapaikalle. Onko täällä mitään muuta? Onko tässä jotain ihmeellistä? Use. Joo. Katsotaas. I guess this is George Washington's bed. George Washington's bed, yes. Onks tossa esimerkiksi tyynyn alla jotain? Ai jaa, et sä messasit sen vuoteen. Lisää hommaa tälle. Kiva. Oli toi nyt törkeetä. Tällä saattaa olla jotain tekemistä, että jos mä tästä kutsuin sen mummelin paikalle, niin... Tai mikä taloudenhoitaja onkaan, niin... Se... Sampalla on tutut eväät siellä. Mä vaan laitoin sapuskaa. Niin, että jos ajatellaan, että mä messasin ton vuoteen, niin... Ehkä se taloudenhoitaja siellä viipyy jonkun aikaa. I told you guys I'll get to the flag next. I'm working as fast as I can. Hey, chill. Take your time. Don't tell me you've got another design change for the flag. I've got another design change.
Katsotaan, I've got another design change for the flag. I knew it. What's the current brainstorm from our fickle founding fathers? Ah, nyt mun pitää valita. Could it have a chrome plate bald eagle property in it? Mitä ihmettä? How about a skull with like scorpions? No justiisa. It's never hologram. It's somewhere. We need a baby in a leather bikini. Nää on niin hämäriä vastauksia kaikki, että mulla ei oikeasti mitään tietoa. Kerkeet kosimaan sitä siivoja nyt, kun sillä kestää pidemmän aikaa sängyn petaamisessa. Okei. No, katsotaan. Mitähän näistä pitäisi oikeasti valita? Valitaan tää. It should have a hologram on it somewhere. Oh, what the heck. At this point, I'd do anything just to have it over with. Put the pattern on the table, and I'll look at it when I'm done with this job. Okay. Patent application. Onko se nyt tämä sitten? Better not. That might invalidate the patent. Okay, eli patentti menisi siinä. Tähän tässä pitäisi tehdä. Inventorin saa kolmiostakin, mun ei tarvitse vaeltaa tänne. Mulla on joku purkin avaaja ja sitten just tää patent application. Joo. Better not, that might invalidate the patent. Enpä tiedä vielä. Joo, Mikko, tää on tosiaan pleikkaversio. Ei oo niitä komentoja tossa alla. No, ehkä mun ei vielä kuulu mennä tänne, mutta sit tiedetään nyt kuitenkin, että siellä on kehräämme täydessä toiminnassa. Mitäs täällä on? Siinä on viinipullo. Kaikki pitää ottaa talteen. Ykkössääntö. Probably the underwear drawer. Ja sitten alusvaatteita vai? Grody man. Grody man. I don't go through people. Mä en mene kalsareita penkomaan. Okei. Okay. Mikäs tää tärkeä päivä on? No tähän kalenteriin ei näköjään voi koskea. Tässä on jonkun leijan. Otetaan I don't understand that technical stuff. Okei, sä et ymmärrä sitä. Pystyykö täällä mitään muuta tekemään? I'd only mess it up. En. I'd only mess it up. No et sitten joo. I don't quite see how it can fly. Okei, no sä et ymmärrä sitä touhua. Mikäs tää Ben Speed on olevina? Open nah, there's printer's ink on the sheets. Ei tälle kai voi mitään tehdä. Nah, there's printer's ink on the sheets. Just. No, täällä ei kai voi tehdä mitään muuta. Mitäs täällä portaissa tapahtuu? Oho, heppa. Mitäs hepan kanssa voi jutella? Jutella sen kanssa. Hevoskuiskaaja. Hi, horsey. Hi, yourself. Wow, you can talk. Kivat hampaat, osaat puhua ja... Mitäs sun kaltainen kiva heppa tämmöisessä paikassa tekee? Otetaan tämä. What's a nice horse like you doing in a place like this? Käytsä usein varmaan seuraava repliikki. Hey, I live here. What are you Hei, doing? Hei, mä asun täällä. Mitäs sä täällä teet? Yritän päästä takaisin tulevaisuuteen ja pelastaa maailman. En tiedä, että hevosta vaan saat puhua, että kivat hampaat taas kerran ja onko tää jonkunlainen
trikki. Tää, että heppo pystyy puhumaan. Is this some kind of a trick? I don't do magic, I'm just a horse. Mä oon vaan heppa, ja mulla on mitään maagisia kykyjä. Vastataan storkille vielä, kai täältä sitten jotain, niin saa läppää saattaa tulla. Eikä niin ole koskaan sulle mitään sanottavaa. Meinaat sä, että ne on... Joo, mä en tiedä mitä snubbing tarkoittaa, mutta... Sellaista. Kivat hampaat, otetaan toikin nyt vielä. Thanks. Kiitti. Mulla on niitä muutama joo tossa. Mainitsinko, että hampaasi näyttävät hienolta. Did I mention how great your teeth look? Thanks again. Kiitti taas. No, vastataan, että joo, mä yritän taas takas tulevaisuuteen pelastaa maailma. The future, huh? And I thought that frankly guy was off his nut. Okay. Well, I gotta go. Jostain see you later. Se, se on harmi, että näitä historiaa pitäisi tuntea pikkasen paremmin. Osa näistä vitseistä menee ohi. Mä veikkaan, että täällä hepalla on jotain sanottavaa, jos mä teen tän lasin suhteen jotain. It looks like someone's dentures were in here. Eli hey, joku hampaat on uljoissa siellä. The horse soaks his dentures in here. Okei, eli ottaa hampaitaan täällä. Ei tälle kai muuta voi tehdä. En mä viitti sitä töniäkään, se putoisi alas. Portaikko, mutta tässä on sitten myös joku ovi. Kätevä, että tuossa on heti vaihtoehtona avaa ovi. Wow, mikäs Dracula täällä? Question is, which one's stuffed and which one's the real McCoy? Juuri näin, tää on jonkun taiteilijan verstas. But we are neither one of us McCoys. We are Edisons, Ned and Jed. Toinen on ilmeisesti mallina. Does it really matter? Kumpi on kumpia, ei se onko sillä even our dear father can't tell us apart. He only knows that one of us is left-handed while the other is right, but that neither of us are following in his tiny scientific footsteps. Hold still, Jed. Pysy paikalla. So, I'm almost too frightened to ask. Are you the marble delivery man? Or the model? Oot sä malli vai joku tämmönen toimitusmies? olen malli. Pitäisikö mun ottaa mun vaatteet pois nyt? Ja että mä oon tää mikäli debiliryhmän joku kuriiri tai vastaava. En ole tämmönen marble delivery man, mikä nyt lieneekään tää sana, mutta rokki on elämäni. Hehehehe. Jompikumpi näistä on pakko olla jonkunlainen avaintekijä tässä. Alun perin tuo Netset-tyypi piti olla pelattavana ahmona tässä pelissä, mutta sitten kun lukumäärä kutistettiin 3, niin jätettiin, hetkinen pitää katsoa koneelta. Jätettiin tuo hahmo pelin NPC:ksi, okei. No katsotaan mitä, jos mä vastaan nyt tämä on tää Marble Delivery. I'm the delivery man, okay, if I unload in here. Actually, we are well supplied with medium, so thank you, no. Okay. This ain't medium, it's the extra large stuff. This ain't medium, it's the extra large stuff. Please go away. Please. We artists are very sensitive to your kind of people. Sellaista. Vieläkö jatkettais? No, ehkä tänne ei ole vielä tarkoitus tulla. Sorry, hope I haven't jostled you. Too late. Liian myöhäistä. Jed Edison, joo. No, en tiedä mitä tässä nyt... Ei tässä nyt hirveästi näitä juttuja, mitä pitäisi pystyä tekemään.
These dudes might get mad. Nää kaverit saattais suuttua, jos mä avaisin ton tynnyrin. No, ehkä... mä en pölli tota nuijaa. Tullaan toisella kertaa takaisin. Hetkinen, stairway. Mennään yläkertaan. Mitäs täällä tapahtuu? Kissa leikkii hiirellä. Squeaky mouse toy, cat. Ai tämänkin pystyis ottamaan vai? Ai. Heittäis kehtaat. Stairway to heaven, okei. Punaista maalia. Okei, no se saatiin otettua mukaan. Täällä on Nedi ja Zedin vuoteet. Very Spartan. Where am I gonna put it? Eli ei pysty ilmeisesti tekemään mitään. Where am I gonna put it? Joo, no ei sitten mitään. Use. Clunk. Korkataan tämäkin. Squeak. Mitä ihmettä? Kissa lähti liikkeelle, koska tää narisee tää vuode. Hyi sua. Where am I gonna put it? Ei olekaan mitään. I don't think I can do that. Okay. Mitäs se äsken se istui tähän mulle, mutta nyt se ei enää onnistu vai? I don't think I can do that. Jaa. Tuli tästä point and click -pelistä mieleen, että muistako porukka semmoista NES-peliä kuin Shadowgate. Kyllä muistan ja on pelannut sen kahdesti läpi. Siinä oli hienoja arvotuksia kautta sitten päättelykykyä vai... Tai sitten painaa sitä sänkyä. Okei, okay, kiitos. Where am I gonna put it? Pick up. Where am I gonna put it? Hetkinen. Use squeaky mattress with. Okei. Okay. Nyt tapahtuu ainakin jotain. Mitä ihmettä? Okei, nyt se raahaa sitä johonkin. Sounds like the cat's caught a moose up there. Tietokoneversio Shadowgateista ja Wautsi. Hirveä mekkala. Mulla on semmonen aavistus, että mun pitäis saada toi hiiri. Joo, tästä kissasta pitäis saa päästä eroon. Mitä siellä... Joo. Deja vu 1 ja 2, okei. Okay. Harry Spartan. Squeaky mattress. Eiku nyt on juus, joo. Okei, näin se kävi. Eli saatiin houkuteltua kissa muualle ja nyt sitten napattiin hiiri sitä maasta. Those founding fathers are driving me nuts. Flag design changes every 5 minutes. Hän tulee hulluksi näyttää. As soon as I'm done with this, I'm making them a flag, ready or not. Tähän nyt saatiin mauseri. Mun pitäisi ehkä napata noi hampaat.
Hei muuten, pitäisikö mun napata ne hampaat oikeasti? No puhutaan sille taas. Hi there. Still trying to get back to the future? Laughed at by a horse. Whoa. Täytyy sanoa, että mä en Mikko noin yksityiskohtaisesti kattonut, mutta... Use horse. For what? Minkä takia? Hetkinen. Squeezy Mouse toi. Punaista maalia ja... Jaa. Patentti. Jotain tässä mitä se nyt keksii. Iske siltä hampaat kurkkuun. Mitä ihmettä. For what? Eikun päädät toiminta, mun pitäisi puhua sillä. Hi there. Still trying to get back to the future? Laughed at by a horse. Whoa. Mitä kai odottaa, että se aukaisee suuta tai virnuilee tai jotain. Ei. Ja mulla on jotain täällä valikossa ehkä. Onko tää viinipullo tyhjä vai täys? I don't wanna. Ei oo mahdollista tämä. Hetkinen. Squeaky, joo. Norsut pelkää hiiriä, mutta... I think not. Ei. Mitäs tää lasi? Mitä sinne tuli trofi? Dude, it's like cannibalism. Tähän toi tarkoitti. I don't wanna. Ei. No, tännekään ei voi mennä. Kaada viidi sinne lasiin. No, sitä mä just ajattelin. Mutta painaanko mä väärää nappia? Ja ei, en oikeasti spoilaa. I don't wanna. Ei se halua. Just wine a little bit. I don't wanna. Kahdan viiri sinne lasiolle alkoi tarttua sen hampaisiin ja sitten se sammuu just. Mutta onko se tässä vaiheessa niin kuin ajankohtainen? Kai tässä... pitäisikö mun ensin avata toi? Open wine bottle. Nah, it's a lousy vintage. Ei oo oikea ratkaisu, okei. Okay. No, katsotaas. Can opener. No, tää on tämmönen tölkin avaaja, ei minkään viinipullon avaaja. Stairway. Katsotaan. Siinä on nyt ne leijan suunnitelmat. Ei siis... Mulla on tarvittaessa tossa kyllä läpipeluohjeet kateltuna, mutta pääsääntöisesti mä yritän ratkaista nää itse. Ainoa ohje, minkä mä sitä luin, oli se, että kerää kaikki. Kerää ihan kaikki. That wouldn't be very nice. Sellaista. No vaikka mä masokisti onkin, niin en mä silti loputtomin yritä semmoista, mikä ei ole mahdollista. Käydään nyt siellä ulkona taas katsomassa. Vai onkohan tässä kellossa samanlainen? Siitä pystyy astumaan läpi. Mutta tämä mummio on tässä sen näköisenä ihan kuin se haluaisi jotain. What's up?
pitäisi kuulua. Don't feel like talking, huh? Vow of silence or something, probably right. Well, that's cool. Well, that's cool. Mulla on jotain Red Edisonille. I have something for Red Edison. Tiedätkö, mistä löytää sieltä? Tällainen niin yksin puhelukset, että... Koita olla kuolematta, joo. Ihan totta. Great hat, man. Ainoa samaa. Okei. Okay. Tunnen bändistä muutaman tyypin, jotka söis torakoita tollasista hatusta. I know some dudes in a band who'd eat roaches for hats like that. Mutta ne syö niitä torakoita muutenkin. Tiedätkö, mistä mä voisin saada tollasia hattuja? Okei, tämmösiä extra big. Isokokoisia. Do they come in a variety of design or colors? Mä puhun tälle muumiolle, mutta huvikseni nyt käyn nää läpi. Black is good, but how black about red? Black is good, but how about red? Then again, I guess red wouldn't go over too big here at the moment. Well, just... nice talking to you, dude. Nice talking to you. No niin. Onko mulla valikossa mitään, mitä mä voisin käyttää tohon? Nah, I like it the way it is. Mä tykkään siitä tollasena, kun se on. Justiinsa. Mitäs täällä tapahtuu? John Hancock. Siinä on... Takka. Ah, no tällä tyypillähän on selkeästi kylmä. Tähän pitäisi varmaan sytyttää tuli. Siinä on aloitelaatikko. Sulla saattaa olla tai saattaa olla olematta tuohon tarvittava esine, okei. No, mulla ei ole. Mikä smoke detector? Savun ilmaisin. Swinging door. Tää on joku... Hei, siinä on öljyä. Saanko mä otettua sen? Kyllä. Ja siinä on myös. Sometimes I like to eat it raw. Joskus mä tykkään syödä sen raakana. No niin, kiitoksia tästä tiedosta. Pantry, eli eikö se ole niinku ruokavarasto? Siinä on vesipumppu. Kyllä sulla kutittaa sitä mahaa, kyllä me on huomattu se jo. Ämpäri. Katsotaan sinne. It's empty. Tyhjä on. No saatiin me sekin pöllittyä mukaan. Mitäs täällä? No, oletus on, että sinne pitäisi ehkä laittaa jotain, mutta... Ei mitään, on siinä harja. Harjakin pöllittiin. No ainakin hevoset tykkää harjaamisesta. No täältä lähti ainakin tavaraa mukaan. No ehkä se on joskus fiksua sulkea nää kaapit, ettei joku luule, että täältä olisi mukaan pöllitty jotain. Ämpäri ja kypärä, kun meet sirkukseen töihin ammuttavaksi kanun. Aivan. Katsotaas. Täällä ei ole nyt mitään muuta tutkittavaa. Ai kun niin, tää oli tää ovi. Mutta oliks tässä tota mitään? No way could I pick that up. Ei tota kaappia taida saada mitenkään auki. Kaikelle romulle käyttöä löytyy. Tätä pumppua mä en vielä kokeillut. Use pumper, water pump with. Okei. Okay.
Pitäisikö se öljytä? Kokeillaan. I don't wanna. Ei halua. No, mennään takaisin. Sulla on edelleen kylvänä. Mulla ei ole tällä hetkellä polttopuita, mutta... Pumppu mukaan. Jaa, okei. Okay. No toi on ihan hyvä tipsi. Ajatellut, että senkin pystyy poimimaan sitä mukaan. Eipäs pystynytkään. I don't wanna. I don't wanna. Laita pumppu mukaan. Tääkin taisi olla vaan läppä. No, puhutaan John Hancockin kanssa. Yo. Yo. Hello. What's up? Onko kylmä? Onko sulla hikka? Nolan on tietysti eläjäänä toisten kuulla Roger Moorein ensimmäinen Bond. Ton voisi pitkästä aikaa katsoa, varsinkin jos NHL 18 betakoodeja ei tule vielä tänä iltana, mutta huhuissa on, että ne saattaisi tänään niitä alkaa jakamaan. Ja mulla mahdollisesti on niitä pari ylimääräistä, jos jotakuta kiinnostaa. Katsotaan sitten, kun niitä alkaa tippumaan. Are you petrified of public speaking? No katsotaas. What's up, you cold? Cold? Cold, I'm freezing. Miksi et sä pitää tulta tänne? Et sä haluais kuumaa kahvia esimerkiksi tai pistä takkia päälle ja... Pitää paikkansa, mullakin on Mikko niitä, mä käytin niitä jo muutama. Mutta ei se oikeasti niin paljon tarjoa, kun silleen pääsi edes SMIkaa katsomaan. Kysytään vaikkaita, että sä haluaisit, että tänne tehtäisiin well, I keep asking Jefferson to build a fire, Jefferson, but he pyytänyt tekemään tulet tänne, mutta... And won't part with it. Joo. He's going to give the log to starving children? I don't get any respect around here. Why, I bet if George, I spent the winter in Valley Forge, Washington was cold, we'd get some heat in here. Just. What are you guys doing in here? We're writing a... We're drafting a constitution for the United States. Okay. Don't say the draft, you'll only make me colder. Wimp. Wimp. Toi lintu, kun se puhuu. Why don't you have some hot coffee? Oh, I can't stand coffee. Et sä et siedä kahvia. It makes kahvia. Me irritable and want to bang my head against the walls. Ja moukaroit päätä seinään, jos syöt kahvia. Well, oh, I can relate. Well, please don't do it around here. Tossa oli kyllä joku vitsi, mikä meni ohi, harmi. Ehkä mä käytän koko striimin läpi jossain vaiheessa ja tulkkaan noin kaikki. Siinä vierellä ruudun ulkopuolella on pari muuta jamppaa. Ruudun ulkopuolella, okei. Okay. Eli ne puhuu siinä, just. Awesome blanket there, dude. Awesome blanket there, dude. Thank you. It was given to me by my dear old colorblind Aunt Hattie. Dadiltas oot saanut sen lahjaksi, sen huovan. Eikö teidän pitäisi tehdä Shouldn't töitä you guys be working instead of just sitting there? Writer's block. We can't think of any amendments or anything, so we put a suggestion box over there. I don't suppose you have any brilliant ideas. Okei, eli ilmaisia voileipiä kaikille roadies, tarkoittaako se nyt ohikulkijoille? Ei ole musiikkia hisseissä. Joku takuu tälle oikea sanan vapaudelle ilmeisesti, joo. Tää voi olla aika riski sanoa. You could guarantee the right to free speech. Free speech? No, that'll never work. Ei toimi koskaan.
How come you sign your name so big? How come you sign your name so big? Astigmatism. Tähän toikin sanaa olevina. You mean I have like a childhood complex? That's why your joints hurt, right? Really, let me see your palms. Really? Let me see your palms. All right. The truth is that a friend once told me that women go crazy over guys with a big signature. Well, okay. I gotta go, dude. Se liittyy siis naisiin. Että kun on valtavilla kirjaimilla tehty allekirjoitus, niin naiset käy heti kuumana. Mut katsotaas mitä jamppoja täällä on. Okei. Okay. George Washington himself. Thomas Jefferson. Constitution in progress. Mitähän tällä tekee? No, ehkä mua syydettäis varkaaksi, jos mä nappaisin sen tosta kaikkien läsnä ollessa. Gold-plated quillpen. Voi kun olisin tiennyt toi ison allekirjoituksen 10 vuotta sitten. It's never too late. Olisikohan mulle George Washingtonilla mitään asiaa? Excuse me. Yes. Hei, sä näytät ihan George Washingtonilta. Typerä toteamus, mut sanotaan se silti. Very much like him, according to my wife, Mrs. Washington. Wow. Wow. Indeed. Indeed. Etkö sä ollut pressa tai jotain? Onko täällä tarpeeksi kylmä? No, kysytään kirsikkapuista, mitä tää sanoo. Oh yes, it's quite true. Why, I've cut down acres of cherry trees in my day. Jaas, noin mä valitettavasti totakaan osannut suomentaa. Voisitteko demonstroida vähän sen? Tää on aika törkeästi todettu. Mutta would you give me a demonstration? I don't see why I should. En mä ymmärrä minkä takia. No, I've miettinyt, been thinking about what you said about cherry trees. Pondering the great truths, eh? Well, I think I'll go look at some trees right now. No, se siitä heppulista. Tää George kattoo tänne ikkunasta ulos. Se ei huomaisi, jos mä pöllisin tän kultaisen suolakynän tästä. Tai tän Constitution. Eikö Constitution on muuten perustuslaki vai? Eiku mikä hitto? Ei. Mä en nyt keksi se, mitä se voisi tarkoittaa. Tässä on joku logi. Mitä aikakapseli juman kautta? On, eikö niin se on perustuslaki, jees hyvä. Niin monta merkitystä tollakin sanalla. Mut siinä on joku logi, mutta tää aikakapseli. Nicolas Cagein leffasi. Joo, aika monia. Viimeisimpänä ei varmaankin Gone in 60 Seconds. Ai niin, ei mun tänne pitänyt tulla. Oliko siinä muuten vielä yksi ovi? Ei toi oo vaan ikkuna. I think not. Ei, roolipeleissä pitää antaa perustuslain tasapisteitä, niin pitää paikkansa. Ensimmäisenä mä koin sen semmoisessa pelissä, kun ootas mikä se oli. Siinä 4 ritaria lähti omista aloituspisteistä, eli tavoitteena oli jättiä 4 semmoista avainta. Se oli joku Knights, tai eiku, mikä hitto se oli. Todella tämmönen kuuluisa peli 90-luvun alussa.
I don't wanna. Näitä tavaroitahan pystyy myös yhdistelemään tässä valikossa. Mutta en nyt näe mitään semmoista loogista. Meanwhile, jotain tapahtuu 400 vuotta myöhemmin, eli täällä. Get me down from here. Hankkikaa mut alas täältä. Hei, nyt mä taisin muuten huomata yhden yhtäläisyyden. Eli tää nyt on Hoagie. Mä en millään meinaa muistaa tämän kaverin nimeä. Hoagie on täällä ajassa 400 vuotta aikaisemmin. Ja mä veikkaan, että toi Laverne roikkuu tommosessa kirsikkapuussa. Ja mun pitäisi kaataa se kirsikkapuu, että se pääsisi alas sieltä. Näin se taitaisi olla. Koska toi ympäristö näytti niin. Just brush with horse. I don't wanna. Ei. Joo, siis toi on aika selkeä vinkki. En mä siis, ei olisi tullut mieleen ilman tota meanwhilea, mutta se tässä on pakostikin ideana. Sitä mä mietin, että onko se taloudenhoitaja täällä jossain vahtimassa jotain juttua ja mun pitäisi houkutella se pois. Huomasitteko, että siinä käytävähuoneessa on taulu Sam & Maxin Maxista? Jumaan kautta, onko? Tää pitää käydä katsomassa, koska Sam & Max hit the road on. Ei niin onkin, jukolista, miten mä en tota huomannut. Se pelin alku on niin härski, kun Max takoo sitä jotain tyyppiä. Siinä se on hyvinkin väkivaltainen luonne. The late Max Adams. The late Max Adams. His petard runneth over. His petard runneth over. A lamentable fate for, such a patriotic feud. Okay. No. Distinguished gentleman. Mitäs nää? These look better on velvet. Jar Jar Binks -taulu. Missä ihmeessä? These look better on velvet. I think not. Melkein kaikissa Lukasin sekkulupeissa jossain Maxin kuva. En tiedä. Mulla on aavistus, että jotain pitäisi tehdä tämän suhteen, mutta tässä ei ole mitään. Ei tästä nyt varmaan haittaakaan, jos mä kokeilen. Here I am. Don't get your carols in an uproar. Excuse me, Mr. Washington. Boy, what a mess. Mikä sotku. No way. Ei. En mä. Niin tässä kyllä. No, nyt siellä menee kuitenkin huomattavasti aikaa täällä. Mut en tiedä sitten. Mate's card. Hei, siinä on. That's not what I'd call a lot of cleaning supplies. Elikkä pöllitään saippua siitä. Mielenkiintoista. No, tavaravarasto kuitenkin karttu ja tuolla välähti taas toi levykkeen kuva, että se on ilmeisesti seivisty tähän paikkaan. Mut mitäs muuta? Mä ihan piruuttaan so kokeilin tämmöstä. Painetaan tänne Bernardin puolelle. I'm afraid not. We still need a diamond for the main unit. Eli tarvitaan timantti tähän. And your friend in the future needs power too, if she's still alive.
alive. Ja virkaa tarvitaan tulevaisuudessa. Get me out of here. I like trees and everything, but this one has got to go. En tiedä, pitäisikö mun täällä nyt tehdä yhtään mitään. Ihmettelen vaan, että mitä ihmettä tää puupuukaan on. It's a bottle of correctional fluid. Correction fluid, okei. Okay. No tää selkeytti paljon enemmän. Eri asia, että mihin mä tarviin sitä. Nyt voit tiputtaa saippuan lattialle ja pyytää sen mäidikon. Vai niin. No niin, kyllä. No, katsotaan. Jotain pitäisi nyt. Mulla on semmoinen avistus, että täällä pitäisi tehdä jotain. Mitä? Not raised in barn trophy. Eli on kohteliasta sulkea ovet perässä. Ilmeisesti se on. Jaa. Saippua on. Olisiko se julma pila, että mä... Ei mun sinne pitänyt mennä. Wow, vai pitikö sittenkin? Kukas sä oot? Sä oot Red Edison, eli just se tyyppi, joka auttaa ilmeisesti palaamaan tulevaisuuteen. Siinä on ilmoitustaulu. No, se oli puoli vahinko, mun piti kävellä sinne portaisiin. Katsotaan ilmoitustaulua. It's covered with plans and junk. Kaikenlaisia suunnitelmia ja muuta roskaa. Just bulletin board with. Now whatever that is, bring it here. Mikäs toi nyt sitten onkaan, niin tuo tänne. Super battery. Super battery. Okei, no jotain saatiin aikaiseksi ilmeisesti. No niin. Öljyä, painkaaria ja kultaa. No mulla on öljyä sulle jo. Äskeinen trofi saattoi olla myös eräänlainen vinkki tähän peliin. Okei, not raised in the barn. Joo, tai mikä se oli. Titsin tiedon mukaan ystäväni Champo katsoo lähetystä ilmeisesti Mikko ja Titsin mukaan ystäväni. No mutta sehän on ystäväni Lörtsi. Jee, sydämiä. Love is in the air. Eli mulla on öljyä. Annetaan se tälle kaverille. Ah, excellent. Erinomaista. I need that for my super battery. Sitten puuttuu vielä kaksi raaka-aineista. Titsin mukaan kyllä. Arkkivihollisia. Okei. Okay. No, tää on kuitenkin se... Mitä siinä on? Joku labratakki. Hei! Hei! Only employees are allowed to use that lab coat. Okei. Okay. Ehkä sä otat mut töihin sitten, kun mä oon. Twitch on kuitenkin totuus. Nyt se on hyvä, että tulit vasta nyt, Mikolta on tullut niin levotonta juttua, että tässä ei ollut sulle sun silmille sopivaa. Olisiko mun korvat punottaneet saippuista lattialla kuvan televisestä? Muun muassa, no hyh, nimenomaan. All right, mutta täältä löytyy nyt tää esi-isä. Kertaa kymmenennessä polvessa. Ootas nyt. Pitää pikkasen pähkäillä, mutta alun perin mä olin menossa sinne kyläkertaan. Jos täällä nyt on enää mitään tehtävää. Hello, heppa. Siinä ei ollut mitään tuhmaa, mitä ehdotin aikaisemmin, että olen just tehnyt siitä matureista siivoista kunniallisen naisen kosimalla tätä. Aivan. Mä luulen, että tämän hepun housut olisi ratkennut jo siinä vaiheessa, kun se olisi ottanut ruusuhampaiden väliin ja kumartunut siihen lattialle kosimaan. Mutta kohteliasta, kyllä. Laitetaan saippua tänne lasiin.
I don't wanna. Et halua. No okei. No kaikki on melkein kokeiltu. Spagettia. I don't wanna. Et haluat sitäkään tehdä. Voiks nää syöttää tälle hevoselle? I don't wanna. Et sitäkään. Kun ei näistä mun mielestä mitään silleen loogisesti voi... No okei, tässä on harja ja saippua, niin tällä pitäisi pestä jotain. Ja ämpäriin mä voisin ottaa vettä jostain. Mulla siellä alakerrassa on se pumppu, mutta se pumppu ei näyttänyt toimivan. Tässä on nyt jotain päätelmiä, mitä mä yritän tehdä. Jahas te olette täällä, no ehkä mä teitä vaivaa sen enempää. Hevosen hampaat kaipaa salaa ja pesua. Olivat niin likaisia. Joo, siinä on vähän keltaista kelle kertynyt. Tää heppa osaa puhuakin, mutta... Mä kävin jo kaikki keskustelut suurin piirtein sen kanssa läpi. Kannattaa paita voi muistaa, että tämän pelin mekaniikka on kuullut, että nämä hahmot voi laittaa toisille esineitä, kun on päässyt ne WC:hen. Okei. Okay. Hei, tosta tulikin mieleen. Käydään ulkona. Max, terveksyyppä. Joo, Sam & Max Hit The Road, niin siellä oli taulu seinällä, joku siitä huomauttikin. Niin mennään tänne nyt ensiksi, koska mulla tuli mieleen, että täällä on kuitenkin tää... Tuossa taulusellisessa uudessa pitää paikkansa tästä. Mikko huomauttikin. En pidä tuota sanasta spoilla, koska Fred kertoo tuon siinä pelin alussa. No joo, ihan kaikkea mä en tietenkään voi muistaa. Mutta vois kuvitella, tää on Chrono Zone ja tossa on toinen. Mä en ite tykkää yhtään näistä point and click -peleistä. Menee itellä ihan hermo. Tää vaatii tosi paljon tämmöstä päättelyä, kokeilua, klikkailua, kulkemista, testaamista, ihan tämmöstä kaikkea. Täytyy sanoa, että mä en oo eläisseni pelannut yhtäkään Click and Collect-peliä loppuun, jos nyt Shadowgatea ei lasketa semmoiseksi. Mut kaikki Larryt, Monkey Islandit ja vastaavat, kaikki ne on jäänyt kesken, kun mä en silloin pienenä osannut tarpeeksi hyvin englantia. Mut katsotaan. Viime sikakin tuo pääomu, kun röyhtäneet ollaan. No joo, mä arvostan tämmöstä, että jos sä oot pitkän aikaa tekemättä jotain tai hahmoon paikallaan, niin sillä on animoitu jotain tämmösiä kivoja juttuja. Lordsille pitää olla koko ajan enemmän actionia ja pitää räiskiä menemään. Jotkut putsleista on otanut nopeammin kuin mitä itsellä meni silloin aikoinaan. No, mulla on ehkä jonkunlainen haisu, mutta siitä on varmasti yli 10 vuotta, kun mä oon tän läpipeluvideon joskus kattonut. Mutta selaisin jotain ikivanhoja pelilehtiä, mitä tuli tilattua sillä 90-luvun alussa, niin... Diiva mestari, oh jees. Koska sitten striimaatte taas Overwatchia, mä tuun kattomaan. Mutta niin, ehkä katsotaan, mitä mulla on täällä valikossa. Tää on sitä jotain tahranpoistajaa. Tämmönen. Hei, tää flyeri! With toilet. Laitetaan sitä tänne. Okay, I flushed it. Flushed it. Ja nyt vaihdetaan takas tänne. Diiva ei pysty olemaan paikallaan hiljaa. Jopa ne kohta tekis Day of the Tentaclesta FPS-räiskintäpelin nyrtsille. Flyer in the toilet. No niin. Loistavaa. Koska... Äsken tuli mieleen tosta, kun toi se esi-isä kertaa 10 proffa siellä kertoi, että ainoastaan työntekijät saa käyttää näitä takkeja, niin tässähän oli tämmönen. Ei kun Champalin näköjään sanokin, ei kun kumpi teistä nyt sitä actionista tykkää. Niin, onks täällä nyt kuitenkaan mitään muuta, mitä mä voisin lähettää tonne? Pankkikirja. Help wanted sign. No, laitetaan tämäkin. Koska tostakin voisi olla hyötyä. Tää nyt voi olla, että tästä ei ole hyötyä, mutta otetaan silti.
sitten viedään sille Hei, mitä tapahtuu? Voi jästäs. Ihan pieni breikki. Huomasinpa vain juuri, että mun läppärin latauspiuha oli irronnut, joten jos te nyt lähetätte kovin pitkiä viestejä, niin mä en niitä näe. Mites tolla tavalla pääs käymään? Pistin suuhun polvella olleen siemenen, tajusin se olleen suussa, että tosta tää ei ollut punkki, näytti ihan samalta. Oli se siemen, tai en mä tiedä miltä punkki maistui. Draamaa. Joo, voi hitto. No, nyt se lataa tossa, se ei ihan vielä suostu käynnistymään, mutta striimi meni mun läppärin osalta poikki. Ei kun ei mun tänne pitänyt mennä kuin siinä kelloon. Nyt se ottaa suuhun sen juttu ja sen enempää tutkimatta. Tähän sopisi hyvin tämmönen Fingerborin läppä, missä Heimo ja sen iso kaveri istuvat saunassa. Alright, eli mulla on nyt tää helppo wanted sign ja tää flyeri. Pitääpä nyt kuitenkin tsekata. George says that every American should have a vacuum cleaner in their basement. Aha, jostain imurista ne puhu siinä, että jokaisella pitäisi olla. Hei, tästä voi olla muuten hyötyä. Jos menee puhumaan niille kolmelle hepulle, yksi joka värjötteli siinä kylmissään. Moronic drone, siitä tulee trofi sitten saman tien. Mikäs tää on? Moronic drone. Well, I'm the only genius around. Ja sä näytät tarpeeksi tyhmältä ja mä oon ainoa nero näillä mailla. Okei, eli ota siitä sun laptopki ja rupea töihin. Okei, eli saatiin se takki, mitä tultiin hakemaan. Siinä on vasemman käden vasara. Saankohan mä ottaa se? Hey, that's a left-handed hammer, you know. I okay, invented so it myself. Okay, so vasen käteisen vasara, mä keksin sen itselleen. Jollekin pojalleen keksin. No, näköjään mä sain sen. Minkäänlaista tavarakattoahan näillä ei oo. Eli tavaroita niin paljon kuin niitä tulee, niin tänne palikko aukeaa koko ajan lisää. Mutta mulla on nyt sellainen aavistus, että toi lappunen pitäisi viedä sinne palautelaatikkoon. Se olisi ehkä fiksua. Katsotaan se. Sinne taisi mennä. Tää inventorin puolesta tosi fiksu peli ressuihin verrattuna. Mä tykkään kans. Tähän tottuu tosi nopeasti. Jaa, sieltä se huikkasikin, että näältä saattais nyt olla. Jonkun kannattais tarkistaa. Että sulla on idea. Onks sulla jotain tekemistä? No. Tulen suhteen, no ei. Okei, eli sä sais semmoseen idän, että avataan aloitelaatikkoon. No mikäs siinä? Kaikki mitä sanotte on okei. Okay. No niin, se inventori, että voi kysyä sitten tuolta Hokieltä ensin, että onko tuo vasemman käden vasara kyltti viinipullo taskussasi vai? Mä en valitettavasti näe, Mikko, sun lauseen loppua. No nyt mun läppäri suostuu käynnistymään, kun siinä on pikkasen piirtää. Tuli näiltä musiikista mieleen Don't Starve. Ah, no tää peli. Joo, mitä
It says George says that every American should have a vacuum cleaner in their basement. What do you think? Oletko vain iloinen nähdessäsi minun? Whatever you say, George. Itse nyt mä itse asiassa missasin. Your name's on it. I'm sure you must have a good reason for suggesting. Missasin osa näistä pelin teksteistä, yeah. Mutta it's strange. I don't quite. Well, I'm sure I had a reason. No, mä luulen, että mulla on if hyvä there are sille. No objections, we shall add it to the Constitution immediately. Moikka, moi, Lyritsi. No? Good, and so shall it be law. What's a vacuum cleaner? Mikä on pölynimuri? Destiny 2 näyttää karmelta grindaukselta. Mä en silti lyttää sitä peliä ihan täysin. Just ne kaikki strikeit, raidit voi olla se, mikä on loppujen lopuksi tärkeitä siinä hommassa. Jos sitä grindausta nyt vähän tulee, niin se ei ole silleen mitään uutta ykkössä, mutta kunhan sitä ei olisi liikaa. Ja enemmän semmoiseen taitoon kuin tuuriin perustuvaa, että jos vedät tämän näin ja näin monta kertaa läpi, sulla on todennäköisyys saada joku tavara, mutta mitäs muuta? Harja ja saippua ja ämpäri, johon pitäisi saada vettä, ainakin luulisi näin. Tälle tyypille saattaisi tulla lämmin, jos mä tarjoisin sille viinat. No, katsotaan. En usko kuitenkaan, että mä pystyn vielä ottaa näitä tavaroita tästä pöydältä. Mut mitähän seuraavaksi? Nyt tässä on vähän... Vilkasen nyt tänne. Hamster generator. Se voi olla tietysti, että mun pitäisi lähettää jotain toiseenkin suuntaan. Katsotaan, mitä kaikkea mitä voi hyödyntää nykyisyydessä. Tässä on nyt kaikki tavarat enempää, joo. Got some gnarly Egyptian curse? No way. Okei, sä et halua kumauttaa sitä muumiota, kun saisit jonkun egyptiläisen kirouksen. Ja hetki, mä nopeasti käynnistelen tämän mun koneen tästä. No niin, onneksi. Tää vaan saada tää striimi tästä nyt pyörimään. No niin, kaikki kunnossa toimii taas. Mut mitäs sitten? Ei jonkun alista serpäs jotain maidosta huudattaa siinä. Ärsyttävää, kun näitä ei voi edes mutettaa. Elikkä mulla on tää labratokki. Ainakaan itselle mä en voi sitä laittaa päälle. Ja tuskin mä tällekään tyypille. Sitä on. Se sama saamarin laina mainos joka kerta, no just näin. Onks täällä mitään ihmeellistä? Ei, pitää vaan. Voi ottaa ton muuten pois. Hyvin toimii, sitä vaan ton terupen kiertämään. Vähän ollaan umpikujassa.
Joo, siis aina kun mä avain ton Twitchin, niin... Mut toisaalta sitten mä oon ottanut adblockerin pois päältä ihan tarkoituksella. Joo, joo, get me out of here. Get me down from here! Jotain pitäisi noille riivatun puille tehdä, mutta mä en yhtään tiedä mitä. Stars and stripes, dull, dull, dull. Stars and stripes, hey, don't dull, criticize dull, dull. Unless you got a better idea. Hei, älä jaa sitä kritiikkiä, jos sulle ei ole parempaa ideaa. Tuossa on Overwatch-logo itse asiassa tuossa lipussa, joka on tämän kehräyskoneen yläpuolella. Jaahas. Kun tästä maalistakaan ei ollut mitään hyötyä. No, I like it the way it is. Nah. Jaa. Ehkä mun pitäisi käydä niitten tota... Ei tänne kun... Tänne. Näitten tyyppien luona. I'm the model. Should I take my clothes off now? Mitäs mieltä sä tästä oot? No. No, ei. You most definitely should not. Ei todellakaan pitäisi. We couldn't get pitäisi. Your body shape right anyway, unless we cemented two slabs of marble together. But no, then ne. Your statue would have a big seam in it. That's okay. It would have one anyway. Look, don't call us. We'll call you. Okei, kohta sä etot mun tulos. What kind of people? Käydään nyt nämä keskustelut loppuun, jotka mä tässä aloitin. Big dumb people. Okei. Okay. I'm no marble delivery man, but rock is my life. I'm sure that's terribly amusing, where you're from. No niin. Where exactly did you come from? Jahas, tännehän tuli paljon vaihtoehtoja. Melkoisia vaihtoehtoja. Vasta taas vaikka tätä tulevaisuudesta. Kind of spooky sounding, ain't it? Ooh, the future. I'm from the future. Look out. Gosh, it would be so nice if you weren't here anymore. No, no, eipä tietysti. Sorry, hope I haven't jostled you. Too late for that. Too late. Niinpä niin. Täällä ei kai pääse oikein liikkumaan missään muualla. Ei. Hei muuten, voisinko mä vaihtaa ne nuijat päittäin? Kokeillaan. Okei, okay, rap sheet, thief. Oh, kato. No! Nyt se löi huri. I've lost it. Oli siitä ehkä jotain hyötyä. Äijä on ihan raivona. Oh, where hath gone the muse that once guided my hand with such care? Must inspiration be so transitory? Sellaista. Must art be so cruel? Ah, koko paska hajos. Anteeksi, oli ruma sana. Olen epäonnistunut. That, father was right. Isä oli oikeassa. Meidät on tehty tiedemiehiksi eikä artisteiksi. Dear brother, we must be strong in these times of creative adversity. No, en tiedä oliks tää. Why don't you let me take mitä eroa on oikea ja vasenkätisellä vasaralla? Hyvä kysymys. Näyttää ihan tavalliselta vasaralta, mutta se on silti vasuri. Have a cappuccino. Cappuccinoa tarjoat sinne. I'm glad we switched places. Okei, eli ne vaihto paikkoja. I think you're coming out quite well. Mitäs nyt?
Aa, nyt tapahtuu jotain. Kukas tää? Aa, eli patsas vaihtui. Kuka hullu tää on? Tai ainakin näytti siltä. Jotain tossa nyt tapahtuu. These dudes might get mad. Okei, okay, te tykkäis, jos mä avaisin sen tynnyrin. Et tiedä, olisiko mun pitänyt tehdä se äsken ennen sitä vaihtoa. Nah, these dudes might get mad. Okei. Okay. Ei saa, ai Edna. Jaa. Mut sillä oli semmonen ihme pilkäs silmäkulmassa, ainakin vasemmalta sivurufilta kun näytti. Mut kukas tää Edna on? Onko mulla täällä mitään muuta tekemistä? Saippua. I don't wanna. Ei. Ei, tää vaan ihan varmaan siitä, että ämpäriä tarvii vettä. Yhdestä kiellettekö, että ne olis pilkettä silmäkulmassa? No joo. Olis tehnyt nähdä se koko profi... Tai edustan, kun näki pikkasen aikaa profiilista, niin se ei hirveästi kertonut. I don't wanna. Mikko haluaisi heittää ennenkin. No, jotain tapahtui joo, mutta ei siinä nyt hirveästi edistytty. No, mulla on nyt kuitenkin oikeakätinen, tai oikean käden vasara. Jos sillä nyt on jotain merkitystä. Grauf! Grauf! Ai niin, täältä mä tulin. Mitäs sitten? Täällä yläkerrassa on vain tää kisuja. Pitääks mun kolka tässä? I don't do cruelty to animals, no matter how vicious. Ei ollut tarkoitus kokeilla näin julmia juttuja, mutta koskaan ei tiedä mistä on. Mistä pitäisi putsleja lähteä ratkomaan? Täällä käy kun nämä vuoteet. Pesessä kissa saippua. I don't wanna. Ei se halua. Mitäs jos me harjattais vähän sun turkkia? I don't wanna. Et sitäkään halu tehdä. No, ehkä mulla ei ole täällä mitään tekemistä. I don't wanna. Se tässä pelissä on kuitenkin hienoa, että ei aina... tehdä vääriä asioita niin sanotusti, jotka johtaisi kuolemaan tai... Hei, kato, se pisti jonkun patongin pataansa. Tai siis nassuunsa. Jumman kautta. Sille taisi tulla nälkä. Oli muuten aika iso sämpylä. Jotain tällä vesilasilla ei hevosella nyt pitäisi saada aikaiseksi. Mä en usko, että toi heppa antaa mun napata noita hampaita sen suusta, mutta mitä mä niillä hampaillakaan toisaalta tekisin. Ei tuolla avasarallakaan pitäisi olla mitään ihmeellistä. Nää Pattersit mua hämää. Olisin ollut Veskun kommentoimaan Ellun pelaamista tämän pelin kanssa. Kysynkö, jos se tulisi tänne? No itse asiassa kato, onko se... Mitäpä Hauki hampailla tekisi, joo. Kun se nielee kaiken kokonaisen. Jotain pitäisi tehdä. I don't wanna. Et halua käyttää. Hmm.
Pascal olisi varmaan mielenkiintoista juttua. Mä en itse asiassa tiedä, onko se tämän pelin asiantuntija. Mutta muistatteko tämmöisen historiallisen tapahtuman, että Leijaa lennätettiin ja sitten siinä salama iski. Tuli vaan ihan yhtäkkiä mieleen. Kestää peili muuten jo. Hei, what's that on the plans? It looks like a secret backwards message. Jaa, siinä olisi joku salaviesti vai? Oh, it's just a coffee stain. Jaa, se olikin vaan kahvitahra. Kaikkien pelien asiantuntijalta, no joo. Ollaan nyt vähän kyllä umpikujassa. Look at kite plans. I don't understand that technical stuff. Jostain kahvitahrasta se tossa puhuu, mutta ei sitä taida saada otetta. Kuka sitten Leijaa lennettikään? No kun mä en muista, se liittyy historiaan kyllä, mutta mä olin aina huono siinä. Hey, what's that? Oh, it's just a coffee stain. I don't understand that technical stuff. Franklinin leijalleen tuossa on vain myytti ja kuolema oikeasti tapahtunut. Okei. Okay. No mut häneen se liittyi siis. Oliks tää nyt sen pressan huone? Onpas täällä nyt siistiä. Haha! Ulikaan iskee jälleen. Benjamin Franklin kyllä. Ja mietin, että jos siinä taloudenhoitajassa olisi jotain. Pressan huone, jossa meidän kanssa taikoja tapahtuu. Pitääpä miettiä nyt etukäteen, että jos mä pyydän sen tänne. Jos mä kopautan sitä täällä vasaralla, en tiedä. Here I am. Don't get your carols in an uproar. Excuse me, Mr. Washington. Boy, what a mess. No way. Ei käy. Siinä on nyt kuitenkin se kärry taas. Pitäisikö mun laittaa siihen jotain? Nah, I like it the way it is. I think not. Ei. Nah, I like it the way it is. Ei ollut sekään, no. Pitääpä kattoo. Toi muumiokin häiritsee mua ihan varmasti, sillekin pitäisi tehdä jotain. Käydään näinkin typerää yhdistelmää, kuin että tämmöistä purkin navaajaa käytetään tähän muumioon. I'd rather not. No ei. I think not. No ei sitten joo. I'd get some gnarly Egyptian joo, curse? Tää oli tää no vanha way. Kidousjuttu. I don't wanna. Et halua. I don't wanna. No ei. Heisi viekään. Tähän tässä nyt pitäisi tehdä. Mailbox Black on siinä taas. Siitä lähti. Hei, tää saattais kyllä olla semmonen, että mun pitäisi joku viesti pistää matkaan tänne. Niin silloin toi... mikähän se voisi olla? No ei mulla nyt sellaista oo, mutta käydään siellä hienojen herrojen juttu silloin.
keep your hands off that. Okei, sä et tykännyt ajatuksesta. Pelkäät sä hiiriä? I think not. Ei. Konstitutio, joo. Mun pitäisi ehkä puhua täällä George Washingtonille vielä. Cool view of the outhouses. I don't want. No, että tietenkään joo. On tässä nyt vähän piruviekää. I think not. No ei. Toi purkin avaaja mua mä eniten, mutta mitä mä voisin avata sillä? Tätäkään nyt ei varmaan. I don't wanna. Et halua, joo. I can't open it. I can't move it. Yeah. I don't wanna. Tää nyt oikeasti. Just about done with this. Then I'm grabbing the latest flag design and sewing it up. Then it's bye bye, Betsy. Mitä ihmettä sä tarkoitat? Onkohan tässä tietynlainen aikaraja? Mitäs jos käydetään tehdään killeriä? Laitetaan tämmönen hiiri tänne mailboxiin, jos siitä jotain hyötyä. No ei. Jaa. Already closed. Huh, this door appears to be locked. Tämäkin on lukossa, joo. Tehdään tämmönen temppu, että otetaan tosta vaikka saippua ja lähdetään se tonne tulevaisuuteen. Vaihdetaan hahmoa ja
napataan se täällä. Tuli vain tämmönen hölmö idea mieleen, että mitäs jos mä laitan sitä... Tässä on kuitenkin muki. Jos mä laitan tätä saippua tänne muki. I'd rather not. No eipä sitten. Tähän tällä hamsterigeneraattorillakin tehdään. Boo boo be gone. Mutta onko täällä talossa mitään muuta? Onko tuo WC kuivakäymällä, kun saippualla ei käy mitään, vaikka menee pöntön kautta? Aivan. Käydään täällä yläkerrassa, jos täällä olisi jotain tehtävää. Kun mä enää muista edes, että mitä täällä talossa oli. Hei muuten. En tiedä, mitä täällä Daimilla tekee, mutta se pitäisi saada irti tuosta lattiasta. Ja onko täällä kaktuksella jotain tekemistä? Vau, wow, mikäs muumio täällä? Onko tää kirjekuoressa jotain? It's closed. Kaktuksella on suurikin merkitys, okei. Okay. It's empty. Tyhjä on. Mikä? Lintujen kylpyallas vai? Siinä on Ted-serkku, joka on vainaja. Pysäköintialue. Ahaa. Pese minut. Vanha törkyinen auto ja mies hiihtomaskissa. Täällä on joku impäätfi. Tai no eipäs mennäkään vielä tonne. Voikohan täällä hevulla jutella. Hi. Don't sneak up on me like that. Ei tykännyt siitä. Nice crowbar. Nice crowbar. Thanks. Kiit. Don't even think about asking to use it. I need it. Sä tarvit sitä, mutta tarvii. Mitä what are aiot? You up to? I locked my keys in the car. Jahas. Vanha selitys. Jos olet jäänyt, aiot murtautua tuonne takakonttiin. If you're locked out, why break into the trunk? I have a spare set of keys in there. Okei, eli siellä on varavaimet. Jacko muun muassa peleissä. Ettäs kehtaat. Joo. I don't see your keys in the car. Nyt saattaa käydä huonosti, kun mä tälle. Actually, I lost them somewhere. No niin, selityksiä. No, siinäpä see se you later. Oli. Yeah. Okei. Okay. No siitä ei ollut hirveästi apua. Käydä täällä päätissä. Zah! Okei. Okay. Okei, okay, nyt tulee kristallinkirkasta vettä. Saastunutta aluetta, joo. Juo sitä vettä. Jaa. I'd like to, but there's no time. Nythän mä tiedän. Voisinkohan mä... Mä tarvin sen ämpärin sieltä menneisyydestä. Jos tosta kerran saa vettä.
I don't wanna. Ah, no eipä onnistukaan. Eli se on pakko käyttää sitä pumppua. Mut mitäs muuta mä voisin käyttää? Can opener. Pitäisikö tää lähettää sinne? No se onnistuu. Tässä täällä on. Hei! Onko siinä pumpun käytössä joku este? No mun mielestä mä en pystynyt käyttämään sitä, vai kokeiliks mä? Easy viekään. No mut mä tiedän kuitenkin, että tällä tyypillä on nyt tää kolikko. I'd rather not. Ei halukkaan käyttää sitä tähän, okei. Okay. Except for those beef squidlies, I got everything I want out of there. Okei. Okay. Täällä on näköjään ovia, vaikka mitä. Saanko mä pöllittyä sun kahvit? Peikkaan, että en. Tää proffa pitäisi saada ensin pois tästä. Get away from that! Pidä näppis erossa siitä. No, en tiedä, teinkö nyt tossa. Mä kokeillaan mieluummin tätä ideaa, mikä... Tai pikemminkin vihjettä. Koska mun mielestä... Mikäs siitä leijaili? Hetkinen, se oli... Ja kun pelaan seikkailupeliä, niin käyn kyllä kolmessa heti ikänä kaikki mahdollisuudet, minne vaan pääsee hahmolla. No se olisi tässäkin tapauksessa fiksua. Tuollakin oli vaikka kuinka paljon avaamattomia. Tai tutkittavia paikkoja. No, tämähän se oli näköjään vaihtoehto. Okei. Okay. Yksi valtava tippa tuli sieltä. On tääkin nyt taas tyhmää. Tai sit mä vaan en muistanut tehdä sitä. Eli nyt on vettä. Siin veteen laitetaan tietysti saippua. Paitsi että mä lähetin sen saippua just... Tän. Ainakin luulis, että tää on tarkoitus. Ei kun itse asiassa, enpäs sitten ota. Vaan nyt mun pitää lähettää se. Ai mut mä en pystynyt lähettää sitä vesiämpäriä tänne, niin se olikin. Heitä kylmä vesi Jeffersonin niskaa. Aivan. No. Otetaan tänne. Joo joo, tässä. Ootas nytten, kun ekana tuli mieleen, että mun pitäis irrottaa jotenkin se purkassa oleva kolikko siinä eteisessä. Mut nyt on kuitenkin ämpärillinen kylmää vettä. Voisko sen sangon nyt lähettää, kun se on täys? No, hyvä kysymys. There's something in there, sanoo Bernard purkassa WC-pötti ja työntää kätänsä sinne. Juuri näin. En tiedä, onko tuolla merkitystä, että tarviiko toi ovi sulkea vai ei, mutta...
Laitanpa nyt kuitenkin kiinni. Kun ekana tuli just mieleen, että... I don't wanna. Ei haluakaan. No, en mä tänne silti turhaan tullut, että mulla on nyt idea, että... En usko, kun sitä tarvitaan menneisyydessä, mutta ei kerrota Tonille. Niinpä niin. Kokeillaan, saaks nää yhdistettyä. Mä uskon sen, että ei saisi jos. The water's all sudsy now. Okei, eli nyt siellä on pesuainetta. Tai siis, entäs nyttä? I don't wanna. Ei edelleenkään. Mihinkä mä tätä pesuvettä nyt käyttäisin? Saippua vettä nyt kuitenkin saatiin. No, ehkä mä tässä pesen sen hevos ja sen hampaat samalla. Missä olisi jotain likaista, no mä tiedän, että täällä. Just se auto, mihin se yksi yritti murtautua sorkkaraudalla. Mut miten mä saan sen ämpärin tänne? Kun se ei suostunut lähettämään sitä edes saippuiden kanssa. Täällä nyt oli jotain näitä huoneita, missä mä en ollut käynyt. Se joku likainen on petaamassa just presidentin sänkyä. Just. Mitäs täällä? Women. Wow, kuka sä oot? Siellä on villapaita. Sleeping conventioner. Televisio. Suuttuiskohan siis, mä laittaisin sen huutamaan tohon. No niin, valvontakamerakin siinä vielä on. Mitähän ihmettä. Mä voisin laittaa sen päälle. Mut mä oon nyt niin pitkän pätkän pelannut ilman tallettamatta, että kyllä mä nyt tähän kohtaan teen savein. Hetki niin. Tallennetaan peli, tässä menee vajaa minuutti. Ainoa asia, joka on tehty todella hitaaksi tähän remaster-versioon. Toiva sauma ehtii vaikka hakeempien välipala. Jääkaapista tai... Mitäs tää antaa mulle... Tai paljonko pelistä on suoritettu? Mun arvoissa on joku 10. Ei tässä ole juuri paljon mitään tapahtunut. Ruusumaria, jos sä oot vielä kuulolla, niin sano syypällä, että mä vastaan tämän striimin jälkeen. Etpä luin sen viesti. Kato, 12%. Katsotaan, ratkaiseko Toni tuossa huoneessa erään seikan, johon itsellä meni aikoinaan ikuisuus. Okei. Okay. Siis mulla on aavistus, että tää villapaita pitäisi saada ja tää iso kaveri kun nukkuu sen päällä, niin sitä on mahdoton saada. Täällä on puhelin, televisio, kamera. Just television. This beautiful 4,000 carat diamond can be yours today with a special rock bottom introductory price of $2 million. The number to call is 1-800-STAR-WARS. Don't miss this amazing once in a lifetime opportunity. Joku mainos siellä pyöri. Villapaita sille menneisyydessä palaavalle miehelle. No se on yksi idea, joo. Mutta kun siinä on se takkakin vieressä, niin ehkä se tulen sytyttäminen olisi kuitenkin paras. Mitä? Figgle Fingers Coin Slot. Mikäs tää? Wow!
Nyt se on vaan entistä tiukemmin sen villapaidan päällä. Se soi mun kolikon, voi ei. Äijä nukkuu kyllä niin sikeesti, että... Toisaalta, mä en tiedä mikä... Fickle Fingers. En tiedä mikä riivatun juttu tää on, mutta... Tuolla on se toinenkin kolikko siihen purkkaan laitettuna. Mikäs tää muuten on? Hi there! Hi there! Virnuilee kameralle, kun... Huvittavaa. Hienova sänky. Ah, okei. Jos mä laittaisin toisenkin kolikon sinne, niin... Onnistusko sitten? Couch Potato Shopping Channel. Couch Potato Wanda Shopping speaking. Channel. Wanna speak? Wanda speak. Buy a diamond. Haluan nostaa timantin. 2 miljoonaa dollaria. Onks teillä superluokan luottokortti? I have a numbered Swiss bank account. Ah, eli sulla on joku... What's the number, sir? Sveitsiläinen pankkitilin numero. It's 846-427-35327. Hei, tuli käyttöön. I'm sorry, the Credotron shows that account to be empty. Okei, eli siellä ei ole rahaa ollenkaan. Jollain tavalla pitäisi saada sinne tilille siis rahaa. I can almost get it now, but Lardo is lying on the sleeve. Lardo is lying on the sleeve. Okei, okay, eli pitäisi saada vielä se toinen kolikko ja sitten me saataisiin pöllittyä tämä villapaita. En tiedä minkä takia mä laitoin tämän television päälle, onko täällä jotain merkitystä. Tuo taisi olla sen Fredin luottokortti, okei. Okay. No, täällä ei nyt muuta tehtävää ole, kun mulla ei ole vielä sitä toista kolikkoa, mutta millä mä saan sen irti tosta maasta? Mikä? Jääkone? No way, there's things in there that look like they've been there for years. Okei, eli siellä on jotain, mikä on ollut siellä vuosia. Doesn't anyone ever clean this thing? Eikö kukaan siivoa tätä masinaa? The Chicago Manual of Thermodynamic Flux Induction Circuit Design. Great stuff. Sä tykkäät lukea kirja tästä kirjasta. Mikäs tämä on? It's useless. No one will ever be interested in my design. So I'm ending my novelty inventing career right here in this tacky motel. How appropriate. Okay. I can't even do this right. Semmosta. Tunnet olevasi elämässä epäonnistunut. Siinä olisi pistoolipyssy, joo. Dwayne. Puhelin. Jämät. Olettavasti nämä jämät on ollut tässä hyvinkin kauan, koska toi kärpänen pyörii tossa. Koirat pelaamassa pokeria. Sellaista. Hei, siinä on mustetta. Napa taas toi tosta. Koska tänne huoneeseen ei oletettavasti pääse, kun tää kettinkin on tässä. Dwayne Johnson, okei. Okay. Joo, tänne ei pysty liikkumaan, koska... Mut siinä oli kuitenkin sitä katoavaa mustetta. Sillä voisi olla jotain merkitystä. Green! Bernard! Green! Bernard! What are you doing up here? Tässä täällä teet. Well, I couldn't stop Purple, and he's gonna go out and conquer the world, and I'm afraid of what he'll do if he catches me, if Dr. Fred doesn't find me first. Okay. Does that answer your question? Yeah. Hey! What's up, Bernard?
Tästä purppura, tai tässä purppura aikoo nyt tehdä. Haluatko auttaa? Mitäs sun uudella bändillä menee? No vasta, wanna help me save tää. The world? I'm afraid to leave the room. In fact, I don't think I can even move from this spot. Purple scares the daylights out of me. How's your new band doing? Green tea and the sushi platter? We're doing great. We've decided to really capitalize on our strongest quality as a band. Vai sellaista. En tiedä, onko näillä keskusteluilla loppujen lopuksi hirveästi merkitystä, mutta... Carefully crafted melody and distinctive counterpoint? Volume, man, volume! We have a chance to win a Grammy Award as the loudest new band. Okay. We're pulling out all the aika stunts. Mielenkiintoinen. Weren't you looking for a new guitarist a while back? Yes, but we decided to go with a guy who plays power tools instead. We can generate a lot more sound that way. Are you working on an album? Yeah, we're doing a CD called Rap on the Forehead. I've got a few tracks hooked up through the stereo if you want to hear them. Have you gotten any airplay? No, we're a little too experimental for most radio stations. But we have a huge following in the club scene. That's great. Yeah. Why the litter box? Have you got a cat? Don't ask. Tällä voi olla merkitystä. Okay. Hey. Can you actually use that bowling ball? No, Purple brought that in here after he grew arms. He got really discouraged, though, because he doesn't have fingers. How does a tentacle sit in a beanbag chair? Oh, that part's easy. Getting back out of it is hard. Ehkä niillä on telekineettisiä voimia. See you later. Yeah! Good luck in saving the world, B-Man. Speaker. Mitäs tällä voisi tehdä? It's too heavy. Voisi kuvitella, että jos nää laittaisi yhtä aikaa huutamaan, niin jotain tapahtuisi, mutta... Eikö se olekin tutun näköinen naamari? World Domination Plans. Uh-oh, this looks like it might work. Tää näyttää vähän siltä, että se saattaisi toimia. Okei. Okay. Ja siinä on keilapallo. Okei, käytä. Minkä kanssa? I don't think I can do that. No, siinä nyt on kuitenkin keilapallo. Ehkä täällä nyt ei mitään ihmeellistä vielä pysty vielä tekemään. Not funny enough. Not funny enough. Just. Niin joo, tää on tarkoitettu ilmeisesti jonkun sortin vitsiksi. Mitä tapahtuu? Rise of Cow Tipping Battles. Pop. Okei. Okay. Sundry Times. Tähän toikin oli tarkoittavina. Kaikki nää nyt on varmaan jotain vihjeitä, mutta... Pitää vaan osata pistää ne kasaan jossain vaiheessa. Jaa, täällä on Edna. Jaha, sä tykkää tällaisista miehistä vai? Ah, okei. Okay. Tällä monitorilla pitäisi varmaan tehdä jotain, ettei... Edna. Näkis, koska täällä on myös tää nukkuva mies villapaidan kanssa. Tai tää, joka yrittää tehdä itsemurhaa lippupyssyllä. Ednalla on punaiset hiukset kuitenkin. Mitä? Pöllö? Don't even think about it. Edna ei tykännyt. It looks awful heavy. Onko täällä mitään, mitä voisin tehdä?
paljon on kaikenlaista on patsasta pöllöä julistetta. Ooh, baby, what a baby, man. What a man. You ain't kidding, you ain't kidding, princess. I see a large pulsating lump with blue stripes on it. Okay. Something strange is going jotain on in there. Jotain kummallista on käymään tekeillä tuolla. It's Dr. Fred's office. Tohtori Fredin going on in there. Siellä ei tapahdu yhtään mitään. Looks like the hallway. Käytävä. I see a large pulsating lump with blue stripes on it. No, no. Mitäs Edna? Excuse me. What is it? I'm rather. Say, aren't you Bernard Bernoulli? Tässä on Bernard Burley jotain. Katsotaan saatu, että sekoittaa minut toiseen. No, my name is Threepwood. Ja ne, jotka ei ole tiedä, niin Threepwood. Guybrush Threepwood, eli Monkey Island -peleistä tuttu. No, my name is Threepwood. Vastataan niin. Nice try, but I never forget a face. No niinpä tietysti. You broke into our mansion a few years ago to save your little friend. Murtaudut kartanoon muutama vuosi sitten pelastaaksesi pienen ystäväsi. Minkä takia sä tän nyt tulit tänne? Katsotaan. Edna saattaa suuttua. Really? How nice. Kuinka mukavaa. Jastelin juuri patsastasi. I was just admiring your statue. Thank you. It's been in the Edison family since colonial times. One of Fred's ancestors carved it. How's Dr. Fred doing? Well, he's still upset about the family financial situation, seeing that it's his fault and all. But he seems a lot better now that he stopped sleepwalking. Onpas täällä vaihtoehtoja. How did he manage to stop sleepwalking? Miten hän pääsi ero unissa kävelystä? Hän lopetti Fred drinks a lot of coffee. Hyvin on paljon kahvia. How did he wreck the family finances? Well, we should have made millions on the computer game they made about us. But the resident genius locked the contract in the safe in his office and forgot the combination. Okei, tästä saatiin jonkunlainen pihje, eli... Well, enough about Dr. Fred. Shall we talk about me? This is quite an array of gadgetry you have here. Yes, it's the best surveillance system in the state. Ai niin. Mikäs ihme on Plexus 7000 VCR? Is that a Plexus 7000 VCR? It sure is. It's got a dual-tank speed motor with cobalt casing. Koska siellä. Crystal matrix monitors? They sure are. They're so clear you can see the fleas on the bedroom walls. Don't touch. Do you think I could play with these a bit? Absolutely not. I'll let you get back to what you are doing. Come back any time, you big hunk. Big hunk. Semmosta. No, ehkä täällä ei nyt vielä toistaiseksi pysty tekemään mitään. Pitää nyt kuitenkin muistaa nämä jutut. I don't think that would look better white. Just, just. Yes, tää oli. Hey, aren't you Weird Ed Edison, Weird the paramilitary Edison. Nut? Why, yes, I... Hey, do I know you? Yeah, I'm Bernard Bernoulli. I broke into your house 5 years ago, kidnapped your hamster, broke into your piggy bank. No niin, nyt puhutaan siitä no, hamsterista. Doesn't ring a bell, but tuollahan I can't remember much about that period anyway.
My psychotherapist thinks something traumatic happened to me back then that I'm blocking out. So you gave up the crazy military commando thing? I'm much better now. I don't have those bad thoughts anymore. Now I collect stamps. Sä oot hulluna postimerkkeihin. Sulla on siinä hieno kokoelma. Voinko mä saada sen? Aika suorasukasta. Ovatko kaikki harrastuksesi näin mielenkiintoisia tai kiehtovia? I don't have any other hobbies. Taustalla olevasta tietokoneesta, okei. Okay. Life. If anything were ever to happen to them. No jos laskee tälleen yksi yhteen, että se punki, ei kun mikä sen lihavukaverin nimi nyt olikaan, että se on siellä 200 vuotta menneisyydessä, niin sieltä voisi hyvinkin saada tämmöisen hyvinkin vanhan ja kokoelmaan arvokkaan postimerkin, jos se sitten vaihtaisi siihen hamsterinsa. That's quite a nice collection. Can I have it? No. I mean, no. No. They mean a lot to me. Sometimes I think they're the only friends I've got. Tai että ainoat ystävät, voi voi. Nice hamster. Does he do tricks? No, he just sits there. I used to have a really smart hamster, but something happened to him. That hamster really should get some exercise. Well, Dad puts him to work down in the basement sometimes. But then he starts sweating, and then he gets wet, and then he gets cold, and then he refuses to work. Your dad or the hamster? Are you making fun of me? No, I get upset when people make fun of me. I just meant. Oh, it makes me so mad. I just want to relax. I'll be okay if I just focus on my stamps. Okei, eli sä pyydät rauhallisena niin kauan, kun saat näpärillä sun postimerkkejä. Mitäs sille vanhalle hamsterille kävi? I don't remember. When I try, all I can think of is a flash of light and this horrible sound. What was the horrible sound? It was sort of like ding. Oh God, I hear it in my dreams till this day. Well, hope I didn't get you too excited. Bye. Peace be with you. Siinä on tietokone, joo. Hetkinen, ei jokaliste. Ei tällaista voisi olla synchrosave, juman kautta. No, mä nyt en pahoittanut aloita sitä minipeliä, mutta voisiko tuossa oikeasti pelata läpi Maniac Mansionin? Onko sä kokeillut, Mikko? Voi jästäs. Mitäs täällä? Se on koko alkuperäinen peli, voi jukollista. Aikamoinen. Oliks toi jo alkuperäisessä Day of the Tentaclessa vuonna 93? Täällä on vuode. No time for that now. I'm saving the world from purple tentacle. I wouldn't want to strain myself. It's not exactly the Ritz. Tähän tällä vuoteella on merkitystä.
toi näyttää semmoiselta samanlaiselta kitisevältä vuoteelta kuin... Hello, little. Joo, ei mitään. Tässä on viihdytty oikein hyvin. Mikko on pelannut tämän pelin läpi, oliko se ainakin 4 eri alustalla tai vuosikymmenellä. I'd rather not. No etpä tietenkään, joo. Niin 3:lla, joo. Mut siinä oli... Tämä muistelin. Purkkaa. Hei, mulla on aavistus. Tuollahan oli se jääkone. Jos purkkaa tarttuu esimerkiksi sanotaan vaikka johonkin kankaaseen, niin jääpalalla sen saa kaikkein parhaiten. Oot nähnyt, mutta tunnet tää klassikkoa. Joo, tää on vuodelta, LucasArtsin peli vuodelta 1993 ja tämmönen click and collect seikkailupeli, jossa ratkaistaan arvotuksia ja missä se jääpalakone itse asiassa nyt oli? Se voi olla, että mä en vielä pysty sitä käyttämään. Tässä näin. Itse en ole varsinaista asiantuntija, mutta voin kyllä vilkaista. No way, there's things in there that look like they've been there for years. No kuitenkin, jos ajatellaan, että jääpalalla voisi irrottaa purkkatahran. Ennen kuin edettiin laittaa pakastimeen. Hassu kirjoitusvirhe. Paskastimen tekstiili, jos siinä oli purkkaa. Joo, jääpalalla pystyi kans. Mut silloin se irtosi kaikkein helpoiten, ei mennyt kangas rikki. Ja... Mitäs täällä? Jahas, uusetä klaun. Mitäs täällä on? Hei, tupakan sytytin. Ja pöytä, jossa on romua. Ja sikareitten jälleenmyyjä. Tämmönen pistooli. Sikarin sytytin on aina yhtä hurjan näköinen. Mitäs täällä? Haarukka. Kaikki pöllitään, mitä ei ole naulattu kiinni. Decaf coffee. Ah, täällä on kofeiinitonta kahvia ja tavallista kahvia. Se Edna antoi aika hyvän vihjeen siitä, että tämä tohtori juo pelkästään tota, tai siis kahvin voimalla pysyy hereillä. Mä luulen, että se on tavallista kahvia, niin tämä kofeiiniton kahvi voisi olla, joka sai sen nyt unten maille ja sitten voitaisiin pölliä se muki. Mitäs tää? Onks täällä mikro? Joutuu varmaan lähitoidossa katsomaan tubesta Shadowgatein läpipelua. Onkohan se muuten ihan vastaava, kaikki ne pusleineen vastaavineen, mitä... I'm not touching it. Et koske siihen. These models have a history of leakage. Okei, tällaisilla malleilla on synkkä historia. No, pitäis ensin saada se muki. Nyt mä sain kuitenkin haarukan. Mitäs mä sillä haarukalla tekisin? Ah, NES-versio, no niin. Se on kyllä... Mä tykkään erityisesti sen pelin musiikeista ja... Hey boy, you missed the party! Hei, sä missasit juhlat. You and the clown were having a party? Onks sulla ja clownilla ollut no, juhlat? No, last ei, night! Ei, viime yönä. At the Mitä novelty good salesman's convention. I tell you, kekka. We novelty good salesmen know how to have a good time. Onks kukaan sanonut sulle koskaan, että näytit ihan Don Pardolta? NES-versio läpi pelannut lapsena. Joo, ainoa semmoinen todellinen hankaluus oli, että kun joku sfinksi kysyi jotain arvotusta, niin sun piti vastata jollain, mitä sulla on jo valikossa, mutta joskus se kysymys oli sellainen, että sä et ollut esimerkiksi kerännyt jotain tiettyä tavaraa, niin siihen ei käytännössä niin kuin voinut vastata. Nyt myöhemmin koitin sitä remakea ja pelaa tietokoneen ihan samalla lailla myös puussille, että okei.
Has anyone ever told you you look like Don Pardo? That's strange. My wife says I look like Charlie Parker. Oh, want a cigar? Sulla mahtaa olla tehokkaat synkirauhaset. Leave one of those. Okei, okay, eli... Hei, mä en tiedä mitä tässä tapahtuu. Mä oon joskus nähnyt ihan pienen pätkän pelistä tässä kohtaa. Silmät auki. Sure, lay one of those Havanan babies on me. Hei, pistooli. Thought I was gonna blow your head off there, didn't you? Well, you were right! Jomman kaita, tuliko tässä muuten game over? Ei, sieltä tulikin uusi pää. Äijällä on hauskaa, kun pienellä kylällä. You shouldn't smoke. It's a bad habit. Sinun ei pitäisi polttaa, se on paha tapa. Okei. Okay. Mut jossain mä oon nähnyt tämän pään räjähtämiskohdan. Mitä ihmettä, siellä on louskuttavat hampaat. Tulee mieleen tämmönen klassikkopeli kuin Jack the Nipper. Tuo mies varmaan pisti housuihinsa, kun oli niin hauskaa. Aivan. Tulee mieleen semmonen Jack the Nipper-peli. Myöskin 90-luvulta, niin siinä liimattiin tekohampaat yhteen. Se oli semmonen... Mitä, mihin ihmeeseen ne hampaat lähti? Varokaa, bat of teeth. Joo, siinä on jäänyt puoli jämät ja tölkit ja... Mitähän nämä hampaat nyt oikein... Niillä näyttää olevan vieläkin hauskaa. Hands off, boy! That's a precision-made novelty device! En saa ottaa sun... Are you looking at me? Then who are you looking at, huh? I asked you a question. Okay, clown, that does it. Sillä tavalla. I hate that clown. Ihan tuota klounia. Että semmoista. This fork couldn't pop a spit bubble, let alone a tough clown like Uzo. Okei, ei suostunut tökkäämään sitä haarukalla. Now just calm down for a second. Hold still, will ya? Mä pystyn ottamaan sitä. Slippery little devil. Jotain tässä pitäisi keksiä, että nuo hampaat saisi kiinni, mutta... I can't reach that from here. Hei, ehkä nämä hampaat... No, mulla on vaan aavistus, mutta näillä hampailla saattaa olla jotain tekemistä tulevaisuudessa. En tiedä mitä, tuli vain tällainen mieleen, koska sinne lasissahan ei ollut hampaita ja puhuttiin, että hampaita olisi. No, nämä hampaat pitäisi vaan nyt saada jotenkin kiinni, en tiedä onko se mahdollista. Jees, otahan rennosti Little, jos sulla on ollut pitkä päivä. Slippery little devil. Joo, ei sitä pysty näköjään poimimaan. No, pitää keksiä. Jotenkin noi hampaat pitäisi saada haltuun. Mitäs täällä tapahtuu? Frufru, joku jalokivi varastettiin. Ehkä ne saa kiinni sillä purkalla. Jaa, no enpä osaa sanoa. Mutta mulla on, se on aika vahva aavistus, että jäällä tän kolikon saa irti tästä. Mut mä en tiedä vaan miten mä saisin sitä jäätä haltuun. Mut nyt on täältäkin kadottu about kaikki paikat jo. Hm.
Mä luulen kyllä, että tästä tulee aika moniosainen seikkailu. On tästä nyt jotain saatu aikaiseksi, mutta... Täällä on tää... Tämä heppo. Mä tarvin kolikon tähän näin, jonka mä saisin irti jään avulla siitä purkasta. En tiedä, mitä täällä karkkikoneella tekee. Kaikenlaista tyhmää pitää kokeilla. I'd rather not. Täällä pitäisi koittaa pelata yksi peli kerrallaan. Nyt on tää ja se eilinen reissu kesken jo. Niin, no siinä mulla ei ollut kuitenkaan kuin se yksi osa. Mutta olisiko se porukan mielestä kivempi, että niinku yhtä peliä striimattaisi aina silleen putkeen monta kertaa sen sijaan, että olisi monta vaihtoehtoa. I'd rather not. Koska ensi viikolla mä ajattelin, että Battlefieldiäkin olisi kaksi peliä kerralla, okei. Okay. Kun ensi viikolla ajattelin, että joku päivä ainakin Battlefieldia, se ei ole ainakaan kesken, kun onlineissa väännettä. Tuolla on Edna, täällä on se postimerkkikeräilijä. Voiko täällä puhua? Varsinkin jos meinaat pelata vain pari, niin no niin, no joo, kun töitten puolesta ei oikein enemmän aikaa luo. Se olisikin varsinainen temppu käyttää tuommoista katoavaa mustetta, no enpä tiedä, pitää koittaa päätellä jossain vaiheessa nää. Aika monta semmoista, että yhdestä on kiinni nää putslet. Pitäisi muistaa, että mitä on tota... Onks tossa jotain? Ei. Jossain vaiheessa mä tosiaan kyselin sitä, että onko se monipuolinen pelaaminen enemmän porukan makuun, mutta toisaalta sitten nämä pelit etenee niin hitaasti, että... taas tuolla kellarissa ja semmoinen aavistus on, että jotain pitäisi lähettää tuonne siis menneisyyteen. Joskus kaukana tulevaisuudessa ehkä saadaan sen jalokivi ostettua. Pitäisi saada rahaa sinne sveitsiläiselle pankkitilille. Paljon tämmöisiä mysteereitä, mitä ei vielä pysty ratkaisemaan. Antaa erään vihjeen, jos oli ainakin itselleni kiinni pelin niin sanotut tyhmät putslit. Liittyykö se johonkin esineeseen, mikä mulla on jo? No kiertään, kelpaa. Hyvä taas, eli katoavaa mustetta. Mulla on semmoinen aavistus, että mitä, jos tuonne jotain pystyy laittamaan, niin sitä tarvii siirrellä. Eli otetaan nyt tätä katoavaa mustetta täältä. Ja en tiedä, mitä tää buu piikaan on. Senkin pystyy laittamaan tänne. Ekana tulee mieleen se joku ihme perustuslaki, mitä siinä on. Pitäisi jotenkin ujuttaa siihen sulkakynän ulottuville sitä katoavaa mustetta, mutta nämäkin on vaan arvauksia. Carriage.
Making it dirtier won't help. Hei muuta, tuli mieleen. Kun täällä on tätä punaista maalia. Nah, I like it the way it is. Ei ollutkaan. Sä et jossain vaiheessa tätä peliä trofi, josta mainittiin, että se on eräänlainen vinkki tähän peliin, jos muistat, mistä trofi tuli, niin joo, sä tarkoitat sitä, että kun mä suljin sen oven ja se viittasi jotenkin, oliko se nyt lapsuuteen ja käytöstapoihin. Kannattaa hyödyntää nykyajassa, okei. Se tuli siitä, kun mä suljin oven ja Tää siinä luki. Mä itseasiassa lunttaa sen nyt tuolta. Ihan pieni hetki. Käydä taas. Onpas täällä paljon trofia. Täällä oli muuten tämmönen trofi kuin Hoagie Eats a Hoagie. Siitä tuli trofi. Not raised in a barn. Close a door. Eli siitä tuli. Not raised in the barn. Mitä se nyt meinais? Et sua ei ole kasvatettu niinku... Ootas nyt. Not raised in the barn. Jaa, tota pitää nyt miettiä. Ai niin, tää oli vain tää mesta. Mutta jos se tarkoittaa, että nykyajassa pitää myös sulkea nämä ovet, niin... Se oli just tämä ovi, minkä mä suljin. Hei muuten, mikäs tää on? Bling! Ei mitään tapahdu. It's permanently attached to the countertop. I'd rather not. It's signed, here's your EPA grant. Keep up the good work. Hi from Mommy, Ronnie 83. Tota. Se voi olla, että kun yhden saa ratkaistua, niin sitten ehkä tulee muihinkin tällaisia juttuja. Mutta yksi, mitä mä en ole vielä tutkinut, on tää. I guess not too many birds bathe in the evening. Mitäs täällä cousin Dedillä on? Hey, Ted! Morjesta, Ted. Talkative as ever, eh, Ted? Boy, I haven't seen you since I was here 5 years ago. Mummi on jokaisessa kolmessa ajassa. Okei. You haven't changed a whole lot. Juuri ollenkaan. You know, I bet you'd really like my friend Hoagie. He's a roadie for a heavy metal band. You could hit him one with. He can pass outstanding. Kaikenlaista. The two of you have a lot in common.
Boy, I wish I had as little on my mind. No offense intended, of course. No joo, saa nyt. Well, I'd best be on about saving the world. Semmosta. En tiedä, mitä tuolla... Täälläkin on todennäköisesti joku yhteys joko menneisyyteen tai tulevaisuuteen, mutta ehkä vasta tulevaisuudessa. Ja jotain pitäisi ehkä menneisyydessä lähettää. Tässä on aika selvä vihje. Pese minut. Mutta ei ole mitään vielä pestä. Ootas nyt. Mä luulen, että mä kohta, jos mä en keksi jotain fiksua, niin jätän vaikka ensi kertaan sitten. Fiksua. Onks tässä mitä itse? Okei, eli siellä on jo mustetta. Not funny enough. Ei tarpeeksi hauskaa. Okei. Se olisi poistinut ton punaiseksi. Jee, jee. Sitä punaista väriä mä nyt kyllä ihmettelen, että mihin sitä tarvitaan, mutta tämä muumio mä olisin voinut haamaa. Ihan mainiosti. Joo, onko tämä saman tekijä kuin se luuranko remastaperi? Mikä luuranko? Sen perus, no joo, se. Not funny enough. Ei tarpeeksi hauskaa. I don't wanna. Et halua heittää saippua vettä. Tällaisella paketillakin tekee. No, keitetään tietysti, mutta missä? Teilläkään mitään ihmeellistä. Siltä näyttääkin. Ennen peleissä oli paljon enemmän sisältöä juonellisesti. Siinä Sierra ja Lucas Arts ja muut vastaavat oli ihan ylivoimaisia. I don't think that would look better white. Okei. Okay. No, mä luulen kyllä, että nyt mä oon vähän umpikujassa. Liikaa semmosia, jotka on yhden päässä tai ei ole ihan varma, mitä pystyisi tekemään. Että luulenpa, että tästä jatketaan ensi kerralla.
mutta huomenna sitten Crash Bandicoot ja Laura jatkaa pelaamista sen parissa. Ja mä teen tähän nyt tallennuksen, niin voi kuitenkin jatkaa samasta paikasta. Jees, kiitokset. Mukana olleille ja se on aina kiva huomata, miten erilaiset pelit kiinnostaa yleisöä, mutta mä laitan tuohon samaan kohtaan, koska ei tässä hirveästi ehtinyt tapahtua sitten ton yhden seivin. Ja tosiaan tässä tallennuksen aikana te ette näe kuin sinisen ruudun, mutta se on tää pakollinen paha. Tallentaminen kestää kuin aikoinaan silloin, kun yhdelle levykkeelle mahtui. Hyvin vähän tavaraa. Jees. Mutta tästä jatketaan sitten ensi kerralla. Eli Bernard jäi tähän Crowbar-miehen mukaan ja tai ruutuun ja Ougi on täällä Hepan seuran. Mutta eipä siinä. Palataan asiaan joskus mahdollisesti ensi viikolla. Nyt morjesta kaikille.